Ja sitä me mennään. Se on Pelaajakäst 338. Toukokuu lähestyy vielä loppuun tässä vaiheessa. Vielä ollaan toukokuussa. Ei ihan sen varsinainen kesä ole tullut, mutta se vaan tarkoittaa, että kästäily, sehän vain jatkuu. Täällä meillä on Panua, meillä on Villeä. Kyllä vaan. Tulee joku podcastäilyn takatalvi kuitenkin kohta tai jotain, en mä tiedä. Takatalvista ainakin kovasti puhuttu, vai mitä Niklas? Kyllä, kippis. Ja sitten melkein suoraan Tukholmasta palannut Janne Pyykkönen. Puoliksi täällä henkisesti, täällä fyysisesti puoleksi. Se oli aika raskasta, tuli vähän konserttitautia ilmassa, tiettikö, kun ihmiset menee läjään, niin sitten siellä on ruttoa ilmassa. Mutta se on se hinta, mikä pitää maksaa. Se on kuitenkin vissi ollut sen arvoista kaiken kuullun ja hehkutetun perusteella. Mä saatan ehkä puhua siitä vielä. Sanokaa vaan, milloin mulla on lupa tehdä. Otetaan vaikka perinteiset mainokset tästä pois alta ja sitten päästetään Janne vapauteen. No herra jestas, me tehdään sitten sillä tavalla. Minähän ne kaivan ne täältä näkyviin. Mä en odottanut, että tää tulee näin nopeasti. Eli Pimpeli Pom seuraa kaupallinen tiedote. Muistatteko viime kästissä, kun Elisalla mainostettiin Samsungin Frame-tauluja, jotka olikin televisioita? Siis ihan oikeita taulutelevisioita, jotka näyttää mustan ruudun sijaan taululta. No, Elisan iloiset kesätontut haluavat kertoa, että mikäli viime kerralla uteliaisuus heräs, niin nyt näihin Samsungin Frame-tuotteisiin voi tutustua laajemmin elisa.fi:ssä. Sieltä etusivulta löytyy suoraan TV- ja audiotaulujen upeaan ja kattavaan esittelyyn johtava Marimekko Frame-banneri, jota kannattaa klikkailla, jos asia kiinnostaa. Täkynä sieltä voi nostaa viime vuoden, eli vuoden 2023, 65-tuumaisen Frame-mallin, joka irtoaa erikoishintaan Elisan asiakkaille. Siinä on myös se viimeksikin mainittu matte display-näyttö, joka minimoi heijastukset ja elävöittää kuvan tekstuureja, mikä korostaa myös sitä todellista tauluefektiä. Eli summa summarum, jos kämppä kaipaa tilaa ja taiteellinen silmä lepopaikkaa, niin osoitteeseen elisa.fi, Marimekko Frame banneri sinne naputukseen ja sieltä sitten tutustumaan. Ja jos olet Elisan asiakas, niin todella napakka asiakasetuhinta Samsung The Frame 65-tuumainen QLED 4K 2023 telkkarista. Pimpelipom, kaupallinen tiedote päättyy tältä erää tähän näin. Ja Janne, ei muuta kuin sviftaamaan. Hyvin myyty. No niin, mä haluaisin pohjustaa, että mä tiedän, että mä puhuin viimeksi ihan älyttömän pitkään Drake versus Kendrickistä. Ai niin. Haluaisin niin kuin assosioitua välttämättä ihmiseksi, joka puhuu kaikesta muusta kuin peleistä. No siis, mun täytyy myöntää nyt, että siis mä tohon vielä palaan sen, että nyt kun mä olin kuullut sen sun räntin ja olin tietoinen siitä, niin SNL:n niin kuin tässä Weekend Updateissa, kun se on se kauden päätös, se oli ihan helkkarin kova sketsi tai tämmöinen vitsi siitä. Michael Cheilta ja Colin Jostilta, niin se kannattaa käydä katsomassa. Se oli aika hauska. Tämä on tästä, että populaarikulttuurin tuntemus vaatii populaarikulttuurin laajaa tuntemusta. Ei pidä rajata itseänsä vain yhdelle alueelle. Kyllä. Näin mä perustelen tätä, mitä mä aion kertoa. No mutta siis tämä ei olisi auennut mullekaan ilman tuota sun edellistä avautumista. Kyllä, ja on tärkeää muistaa, että vaikka joku tätä kuunteleva moderni pelaajakästin kuulija voi nyt miettiä, että miksi taas puhutaan jostain muusta kuin peleistä. Ja muista, että ihminen, joka kehitti pelaajakästin, Thomas Puha, Mr. West Coast, oli aina äärimmäisen kiinnostunut musiikista ja sen ympärillä pyörivästä kulttuurista ja muusta. Eli mä jopa väittäisin, että tämä palaa pelaajakästin old school -meininkiin tietyllä tavalla, että puhutaan ihan asian vierestä niin paljon kuin mahdollista. Kyllä. Terveisiä Tomakselle. Kyllä. Mä tiedän, että hän osaisi arvostaa, mutta kyllä. Taisi Tomas itsekin olla katsomassa vähän Swiftia samoihin aikoihin. Mä ihan varmaan, että mä ymmärsin näin Twitterin perusteella, että voi olla ehkä eri päivänä tai jotain. Taisi olla sunnuntaina, jos oikein ymmärsi itsekin. Joo, mä olin perjantaina. Eli hieman pientä pohjustusta. Se jollekin on vielä jäänyt epäselväksi tämä asia, niin mä olen siis ihan massiivinen viftie. Siis ei silleen niin kuin missään ironisessa mielessä tai muutenkaan, vaan silleen ihan niin kuin full on. Niin kuin, mä tykkään siitä yhtä paljon kuin Crusader Kingsista.
Nyt kyllä oli niin. Sellainen verta, että itsekin ymmärsin. Niin, kyllä. Asiassa, elämässä pitää olla niinku tärkeät asiat, Taylor Swift, Crusader Kings. Ja näin on ollut jo jonkin aikaa. Mun vaimo on vielä kovemman asteen fani, joten meillä oli semmoinen hyvin luonnollinen siirtymä sitten mennä tänne keikalle, mihin me jonotettiin lippuja silloin viime vuonna ihan hiessä. Sitä on varmaan päälle vuosi, kun niitä lippuja hankittiin. Sitten mentiin laivalla tuossa Tukholmaan, jossa oli nyt sitten 3 keikkaa Friends Areenalla, mikä on semmoinen aika iso stadioni. Sen takia oletan, että se ei tullut Suomeen, koska täällä ei ole kunnossa. Täällä ei ole paikkaa vaan niin. Joo, että se oli semmoinen, että se veti ilmeisesti parhaimmillaan semmoinen 65 000. No onhan meillä Olympiastadion toki. Olympiastadion on. Siinä kattoo, niin siinä on riski sit pitää keväällä. On, ja siis näin kun sanon, että mä kävin katsoa Rammsteinia niin siellä se Olympiasta, niin oli tässä äskettäin, kun vertaa niitä keikkapaikkoja, niin se on se kyllä ihan hanurista. Se on silleen, ne paikat on huonosti siellä sivulla esimerkiksi sitä kattomista varten, ei ole kattoja ja niin edelleen. Se ei vaan niin kuin optimoitu tämmöiseen niin kuin konserttiin. Ja Suomesta ylipäätään kertoo ehkä vähän se, että kun Ed Sheeran kävi täällä kerran, niin se oli Malmin lentokentällä. Joo, että saatiin ihmiset kokoon sinne. Eli jos joku kuuntelee ja miettii, että miksi meillä ei hyviä keikkoja täällä, niin se johtuu sitten, että stadionit puuttuu, että nyt vaan joku rakentaa sitä. Tampereellahan on vähän semmoinen, mutta mä en tiedä, onko sekään tarpeeksi iso. Mutta back to the business. Eli Tukholmaa nyt ilmeisesti meni yhteensä tässä viikonlopun aikana näitä keikkoja katsoa 180 000 ihmistä, joista 120 000 kai tuli niin kuin ulkopuolelta. Jenkeistä 10 000, Suomesta kanssa saman verran 10 000. Nyt on paljon puhuttu siitä, että tämä niinku boostaa paljon niinku eurooppalaista matkustamista ja ikään kuin se on sille kaupungille ihan käsittämätön boosti, mihin se tulee. Et se voi kuulemma jopa aiheuttaa inflaatiota sen takia, kun niinku liian iso taloudellinen vaikutus, mikä nyt kertoo ehkä jotain tästä koko luokasta sitten. Ja mentiin sitten laivalla tänne Tukholmaan. Mä kuulin, että kilpailevan laivan meininki oli semmoinen, että siellä oli kaikki musiikitkin vaihdettu sinne, mutta meillä oli tämmöinen kälysempi versio, eli siellä ei ollut yhtään mitään. Mutta kaikki matkustajat suurin piirtein oli myös menossa sinne, mikä oli ihan äärimmäisen huikea kokemus, koska sitten se käytännössä tarkoitti, että 90% laivamatkustajista oli nuoria naisia niin kuin mennessä ja tullessa. Jos miettii, tai ehkä 80% oli siellä vanhempiakin, mutta se oli niin ilmeisesti poikkeuksellista, että nämä laivayhtiöt sanoi jonkun tiedotteen jälkeenpäin, että ei ole ikinä ollut näin täydellä laivalla näin leppoissa meini. Ei mitään lieveilmiöitä. Tässä välissä voi muun muassa todeta, että MS Romantica maininta siitä, että aikoinaan klassinen suomalainen kauhusarja siitä, mitä se laiva meininki oikeasti, ja nyt ei ollut onneksi sitä. Ei, ja siis mä menin käytiin katsoa sitten Suomen peliä siinä perjantaina, mikä meni tietysti sitten hävittiin muuta, mutta käytiin siinä laivabaarissa tsekkaamassa, ja sielläkin oli aika leppoisa ja rauhallinen meininki, jopa tästä häviästä huolimatta, että, koska se vaan oli sellainen, että voi puhua, että kun meni sinne Tukholmaan, niin se on sellainen niin kuin monokulttuuri ikään kuin, eli tiedät, että kaikki vastaantulijat on vaan swiftyjä, se oli niin kummallinen kokemus, että mä en oikeastaan ikinä nähnyt mitään vastaavaa missään. Sitten kun mentiin sinne Tukholmaan ja palloiltiin siellä ympäriinsä, niin vaan niin pongailtiin ihmisiä, että okei, tuolla on tuommoinen vaatetus ja bla bla, tuommoiset rannejutut ja siitä tietää, että se kuuluu tähän. Sitten siellä oli sellainen, keikkapaikan vieressä oli sellainen iso mooli, jossa oli valtavat Spotify-mainokset tietysti seinällä aiheesta ja käsityöpajoja ja kaikki ravintolat oli jotenkin onnistunut viime hetkellä brändäämään itsensä Swift-ravintoloiksi, silleen hei, tuu syömään Taylor-spesiaalia, mikä on sellaista, että tämä on kapitalismi parhaimmillaan. Kaikki aasinsillat, mitä ihminen kykenee vaan millään tavalla vetämään, niin käytetään hyväksi. Se pakko arvostaa. Hirvittävästi siellä oli silloin ihmisiä, tosi kuuma ja muuta, ja ihmiset oli ilmeisesti jonottanut parhaimmillaan siellä 3 aikaan. Yöllä jo sinne siinä jonossa, mutta meillä oli tämmöinen, että meillä oli hotelli ja istumapaikat, niin me käytiin vasta viemässä kamat hotelliin ja tultiin sitten illalla kävellen sinne takaisin
takaisin sieltä. Ja Paramore oli lämpärinä. Vanha kunnon rockbändi ja Guitar Hero pelien pelaajille. Se on semmoinen bändi, joka oli kaikilla mahdollisilla näillä peleillä, kun miettii rockbändin aikakaudelle, eli Misery Businesset ja nämä muut, mitä siellä pyörii. Ne jopa soitti niitä nyt, ne soitti kyllä niitä uusiakin biisejä. Mutta... Joo, kiva kuulla, että siellä oli joku hyväkin artisti sitä esiintymässä. Ja ne soitti aika lyhyesti, että se oli semmoinen tiivis keissi, koska myöskin niinku keikkana tämä oli tosi jännä. Sieltä siellä oli siis niinku snäkkimestoja ja myytiin kaljaa ja muuta, mutta siellä oli ensinnäkin semmoinen sääntö, että nykyään, mikä ilmeisesti aika normi Ruotsissa, sä et saa ottaa ollenkaan kasseja mukaan sinne. Siellä on paikalle. Nyt terroriuhka niin korkealla, että siellä on niin vuoden ajaksi säädelty silleen. Joo, niin mulla on semmoinen hieno lappu, minkä mä sain lääkäriltä kerjättyä, että please anna mun kantaa kassissa mun diabeteskaan, että mä en kuole. You know? Niin se auttoi minua pääsemään hengissä sisälle. Mutta siellä on just se, että sitten koko yleisö oli sellaista, kaikki oli, ei nyt kaikki, mutta suuri osa oli pukeutunut myös jollain tavalla spessusti sinne, että oli niinku sellaista panostusta. Valtavasti cowboy bootseja, cowboy hattuja. Ja eniten paljettiasuja, mitä mä oon ikinä nähnyt elämässä, sillä että kun käveli ulkona auringonpaisteessa, niin tuntui, että niin kuin näkö menee, kun joka puolelta kimmeltää vaan se aurinko suoraan silmiin. Se oli villiä, mä voin sanoa. Se siinä on jotain tosi outoa, mutta se siinä oli se, että kun se yleisö on niin sellaista omistautunutta, niin sitten esimerkiksi ei siellä juuri kukaan tuntunut jonottavan niihin juomapaikoille, kun kaikki vaan istui siellä tai seisoi siellä pitissä valmiina. Että ne vois laulaa ja olisi silleen niin kuin sanat mielessä, että sä vois silloin juoda jotain viinaa, kun sun pitää niin kuin muistaa kaikki chantit ja sanat ulkoa. Semmoinen omistautumisen aste oli semmoisella ihan eri tasolla. Ja sitten oli keikka, se oli päälle 3 tuntia, mitä se oli 46 biisiä. Se on se pidennetty versio tästä Eras-versiosta, missä on se uuden levyn omistettu osio myös mukana. Se on vähän mustavalko retroteemainen osa, koska muutenhan se on sellainen, että siis ikään kuin ideana on, että kun sillä on 18-vuotinen taiteilijaura, niin se on jaettu semmoisiin eroihin, eli kappaleisiin, jotka sitten soitetaan järjestyksessä, ja niissä on aina semmoinen tietty teema, ja sitten siellä on massiivinen lavakoneisto, jossa on kaikenlaisia mekaniikkoja, jotka tekee juttuja, hirveästi taustatanssijoita. Ja... Oliko monta asunvaihtoa? Asuvaihto oli niin monta, että mä en niin kuin pysy kärryillä. Todella omistautuneet ihmiset hän siis tietää, että mihin ne asut viittaa ja mikä niiden merkitys on. Siellä mä huomasin, että siellä oli uusi 1989 asu, mikä jopa mäkin kykenin näkemään tämän ja tälle. Ihmiset vetää niistä sellaisia älyttömiä konspiraatioteorioita myös, että yrittääkö niillä asuilla viestiä äänettömästi jotain, jota meidän pitäisi tajuta. Se on semmoinen harrastus. Mutta tosi hieno keikka. Se, että ne tuotantoarvot on tietysti massiiviset, mutta niin kuin aina kaikki parhaat biisit on sitä, että kun se vetää kitaralla tai pianolla pelkästään yksinään, missä se ääni pääsee kuulumaan paremmin ja silleen, niin ei ole niin kuin hirveät rumpumeiningit siinä päällä, niin ne itse asiassa oli ne kaikista parhaat. Hirveästi kaikenlaisia välispiikkejä ja muuta. Ja semmoinen yleisökin, semmoinen niin kuin tosi positiivinen meininki kaikessa. Et yleisö oli tosi iloista, Taylor oli tosi semmoinen symppis. Ja sitten tuli sitten koko viikonlopusta vaan semmoinen kiva vipa, koska kaikilla tuntui olevan kiva. Ja sitten seuraavana päivänäkin ihmiset siellä moikkaili kadulla, että hei, siellä menee fellow fans ja niin edelleen. Tietysti ostin sieltä virallisen kalliin T-paidan, se näkyy kuvassa. Kato, mulla on nyt todiste, selässä lukee, että Eras Tour 2023-2024 käyty näkemässä. Eli mä olin vaan tosi tyytyväinen siihen koko kokemukseen. Se oli sen arvoinen. Ja se osin tulee just siitä, että ihmiset tykkää siitä semmoisella kivalla tavalla, mikä on. Mä tulen jossain vaiheessa palaamaan tähän, mä en tiedä, miten mä teen sen, mun täytyy pohtia tätä vähän enemmän, mutta siis mä linkkaan tämän tähän peleihin, niin se, että mun pettymys pelien maailmaan on ollut viime aikoina se, että kaikki fandomit niin kuin elokuvissa ja peleissä, niin on muuttunut tosi negatiivisiksi.
Et enemmänkin mennään siltä kannalta, että kuka saa olla fani ja onko joku pelisarjan tarpeeksi hyvä. Ja semmoinen, että siis lähdetään aina enemmän negatiivisen kautta kuin positiivisen kautta. Kun jotenkin mä tykkäisin enemmän siitä, että fandomissa olisi se, että lähdetään siitä, että tykätään siitä jutusta. Koska niin kuin, mutta muutenkin on niin kuin tarpeeksi ankeet tämä meininki, niin miksi pitää ne, vielä se viihde niin kuin negatoida täysin semmoiseksi dissailumeiningiin? Ruvetaanko puhumaan Tähtien sodasta? No siis hyvä esimerkki. Tähtien sota. Mä itse olen semmoinen Marvelin suhteen. Sitten esimerkiksi huomaa, että just vanha kunnon viittaus Helldivers. Sen niin kuin, sosiaalinen media niin kuin Redditissä on muuttunut ihan mega negatiiviseksi nykyään. Et siis tuntuu, että kaikki semmoiset pienenkin ilonpilkahdukset peleistä, niin ne hyvin nopeasti tuhotaan noissa yhteisöissä. Siis se fandomissa, siis siinä mitkä sanoo olevansa sen jutun faneja, tai miten negatiivisesti Falloutistakin puhuttiin ennen kuin se tuli se sarja. Sarja niin se on, tai Fallout-yhteisössä nykyään on se, että näkee paljon semmoista, että onko ihminen tarpeeksi kova Fallout-fani, onko se tarpeeksi uskottava Fallout-fani, oot sä oikein Fallout-fani, jos et ole pelannut New Vegasta. Mä en ole ikinä niin kuin ymmärtänyt, niin kuin, että mitä väliä silloin, ja ylipäätään, jos on eri mieltä kuin sinä. Saa siis olla eri asioista eri mieltä, mutta miksi se niin kuin koskettaa niin vahvasti ihmisiä? Se on paljon varmaan heijastuu siitä, että se on, ihmiset kokee sen niin osana identiteettiä, että määrittelevät itseään muiden kautta, ja sen myötä ihmiset määrittelee muita sen samassa. Vanituskulttuuri on outoa, hämmentävää ja pelottavaa. On. Ja tämä on mun loppukaneetti tähän Taylor-kokemukseen. Eli siitä mä tykkäsin, että siellä se on enemmän semmoista, että fandomit on ehkä sielläkin niinku jakautunut näihin, mutta se on enemmän silleen, että mikä on sun lempparibiisi ja mikä on sun lempparilevy. Ja se on ihan fine, mitä ne muut tykkää. Että sä pääasiat, että sä itse tykkäät siitä sun jutusta. Se tuli todettua tuolla ihan paikan päällä, että se on semmoinen positiivisempi fanikulttuuri niinku yleisesti. Ja semmoista elämässä. Ja yleensä musta tuntuu lähtökohtaisesti, että niinku tommosissa fyysisissä tapahtumissa kaikki fanitus on paljon positiivisempaa kuin netissä, jossa sä pystyt huudella nimimerkin takaa ja purkaa sun vihaasi ja raivoasi paljon helpommin. Kyllä, eli kannattaa fanittaa asioita, jotka sä voit nähdä fyysisesti livenä tai jotka kokoaa ihmiset jotenkin yhteen. Se selkeästi on semmoinen, sitä voi Blizzard miettiä nyt, kun nähdään Peru Bliskonin tältä vuodelta, jos en ole ihan sekaisin. Joo. Sen Vovi-tapahtumassa oli kyllä hyvä meininki. Just tämä, että jos sulla on muutenkin niin kuin negameininki kaikkialla, niin se, että sä perut sen ainoan piristävän jutun sieltä, niin se varmaan vaan negatoi lisää sitä fiilistä. Se oli kyllä mielenkiintoinen päätös. Kyllä. En mä tiedä, onko kellään mitään kysymyksiä aiheesta, ennen kuin menemme johonkin toiseen asiaan. Mä haluan kertoa kaiken, miten mä voin. Oliko siellä paljon jonoja? No siis yllättävän inhimillistä oli jonotus. Että siis Mörtsikojulle esimerkiksi jonotus kesti 45 minuuttia, kun löydettiin semmoinen koju sieltä takaa, vaan ikään kuin missä ei ollut ihmiset, ne huomannut sitä ensin. Se oli semmoinen lyhyt versio. Mutta sitten itse keikkapaikalle, kun mentiin, niin päästiin sisään tyyliin 10 minuutissa. Okei, okay. Ei huono. Se oli tosi hyvin organisoitu kyllä se koko homma. Mä olin ihan hämmästynyt. Mä kuulin tosin, että kun ne keikat aina loppuyö niin kuin aika myöhään niin illalla, niin ilmeisesti niin kuin kaikki lähijunat ja metrot oli niin tukossa, että ikään kuin todella monta lastillista piti viedä niitä ihan täyteen tupattuna, että ihmiset joutui sitten odottaa tunnin jossain metroasemalla, kun ei mahu vaan kyytiin. That's what I heard. Me käveltiin siellä, koska siellä oli semmoinen rauhallinen, kiva kesäilta. Jälleen shoutout to Capitalism sille reitille, että konserttipaikalta sinne lähimmälle metroasemalle. Ne oli kaikki mahdolliset makkarakojut ilmestynyt. Ne oli ilmeisesti skautannut sen, että okei, näin mennään. Siinä oli niinku jonossa jo niinku makkarakojuja vaan, että et ihmiset sai hirveän. Ja sitten joku ruotsalainen sanomalehti, mä en muista mikä se oli, koska se oli joku hemmiton, mitä näitä nyt on. En nyt muista, mutta se tukholmalainen sanomalehti niin jakoi siellä kans Taylor Swift Special Editionia siellä niin kuin kouraan sit ihmisille myöskin. Nice. Nice. Se oli
Se oli sellaista. Siellä oli niin kuin nakkikioskeja samalla tavalla kuin Helsingin rautatieasemalla takseja. Kyllä, kyllä. Siis silleen kirjaimellisesti niin kuin 15 metrin välein toisistaan. Niin nakkojuja. Syötiin siellä sitten odarit. Oikein. Kyllä. Eli kyllä tämä niin kuin vuoden odotuksen jälkeen, niin mä en ole millään tavalla pettynyt. Enemmänkin nyt semmoinen fiilis, että joulu meni, mitä on jäljellä, ei mitään. No niin. Vähän uutta energiaa ja säpinää elämään, siis toisin sanoen. Kyllä. Näin. Jos siirrytään muihin aiheisiin sitten, kun Janne on nyt saanut tuuletettua, niin mä itse vähän poikkean meidän käsikirjoituksesta, kun unohdin merkitä, että sillä välin, kun Janne puksutti laivalla kohti Tukholmaa, niin minä suuntasin Helsingin keskustasta Töölööseen Finnish Game Awardsiin, jotka oli samana päivänä, ja nehän oli nyt tänä vuonna hieman pienimuotoisemmat, mutta siitä huolimatta tosi arvokkaat ja mielenkiintoinen tapahtuma, että siellähän oli sitä formaattia jonkun verran muutettu myös sinne, että se oli enemmän cocktail party niin sanotusti, ja jonkun verran streamlainattu noita palkintojakin, mutta sieltä ihan mielenkiintoisena tärppeenä ajattelin nostaa, että vuoden suomalaisen pelin palkinnonhan vei ehkä ei ketään yllättänyt, että Alan Wake 2 ja siellä oli aika paljon Remedin porukkaa paikalla. Shokki kaikille varmasti. Kyllä. Oli siellä niin kuin aika paljon kuitenkin katto niin kuin silleen, että niitä muita ehdokkaita, mitä siellä oli, että oli kuitenkin aika hyvä pelivuosi suomalaisittain ylipäätäänkin, että siellä oli aika paljonkin ehdokkaita. Mutta kyllä sitten Alan Wake 2 meni, ja sitten ehkä tommosia ihan hauskoja nostoja, että siellä oli muun muassa tämä Wheel of Games Excellence Awardi, mikä meni tälle Jesse Makkoselle, eli After Dreamin tekijälle, jota myös tuossa loppuvuodesta haastateltiin muistaakseni Pelaajakästissä asti ja lehdessä useitakin kertoja. Joo, terveisiä vaan Makkoselle, joka on hyvin semmoinen oman tiensä kulkija, on tehnyt pikseligrafiikkaisia tunnelma-psykologisia kauhupelejä pääasiassa pitkään. No. Ja on semmoinen, sillä on semmoinen hyvin omintakeinen tyyli, ja on vaan jotenkin kiva nähdä, että ihminen pystyy tekemään tollaista Suomessa. Jep. Mä siellä itsekin sen sivusilmässä näin jossain vaiheessa, kun se pyörii, mä ajattelin, että mä menen seuraavaksi juttuun, ja sen jälkeen mä enää sitten löytänytkään häntä sitten sieltä, mutta oli hienoa, että kyllä, että saa tommosestakin tunnustusta, ja mitäs muita täältä oli, että paras creative achievement meni Road to Vostokille, joka on tämä sotapeli. Jos edelleen ymmärtääkseni työn alla taisi olla. Joo. Yhden soolokehittäjän tämmöinen ihan niin kuin aika jännäkin näköinen tuommoinen selviytymisräiskintä hässäkkä. Kyllä joo, että se oli se oli siellä tosi ihan pitkästikin näytettiin sitä sieltä, jos sitä ei ollut tuttu ihmisille, että Rookie of the Year 2003 meni Notovialle, eli tämähän on tehnyt näitä I'm on Observation Duty, kata kauhupelisarjaa tehnyt. Joo, eli noissa niin kuin tuommoista niin kuin aika pätevää tuommoista niin kuin Twitchia, tubettajamateriaalia, tuommoista niin kuin semmoista kauhukamaa tehnyt paljon. Kyllä, kyllä. Ja sitten oli näitä powerplayereita ja IGDA volontteereja ja näitä tämmöisiä niin kuin alan niin kuin sisäisiä palkintoja meni lukuisille eri ihmisille, mutta sitten oli myös tämä, niin kuin, mikäs tämä nyt olikaan, siis tämä Bit1 Competition, mikä on niin kuin näille peli niin kuin opiskelijoille suunnattu enemmänkin palkinto, mikä meni sitten Team Pendulolle Oddly-pelistä, että ihan kaikkea niin kuin tosi kattava niin kuin läpileikkaus suomalaisesta pelialasta tällä hetkellä. Että se on aina mielenkiintoinen käydä tsekkaamassa, että mitä siellä sitten tapahtuu. Aina. Joo, siis parhaimmalla tavalla just semmoinen, että siellä niin kuin pystyy nostamaan vähän noita pienempiä tapauksia esiin ja muuta. Että kuitenkin Suomessa niin kuin varsinkin tämmöisiä Alan Wake Kokkosen kokoisia tapauksia nyt ei muutenkaan niin kuin tapahdu joka hetki. Niin sitten kuitenkin hyvä muistutus siitä, että hei, vaikka monipuolistakin pelikehittämistä täällä on tänä päivänä, jopa muutakin kuin niitä mobiilistudioita ja muuta, vaikka niitäkin toki edelleen täällä myös härvää, mutta paljon varsinkin just semmoista niin kuin tosi pienestä ponnistavaa erilaista hanketta löytyy vähän koko ajan. Joo, ja kaiken näköisiä nyt tuntuu, että on tämmöisiä pieniä solo-devaaja-projekteja nyt tulossa aika paljon, tulloskin nyt tässä näin, että niitäkin pitää tässä vähän rupea
ehkä käsittelemään niin kuin lehdenkin puolella jatkossa, niin katsotaan, minkälaista settiä saadaan aikaiseksi. Mutta nämä mä nyt halusin nostaa lähinnä, ja myös niin kuin just se, että tosiaan Makkosen haastattelu oli pelaajakästissä loppuvuodesta, ja alkuvuodesta oli myös Sami Järven haastattelu, joka sitten oli sitten Alave 2 tietysti tiimoilta hyvin ajankohtaisesti. Ne kannattaa käydä kuuntelemassa, jos ei ole niitä tehnyt, ja niitähän nyt on toki muitakin suomalaisia devaajia ollut meillä nyt tässä joku aika sitten isosti haastattelussa. Kiitos Jannen uutteruuden. Ilmeisesti niin. Siis Alan Wakeissa on jotain sisältöä vielä sen mökinkin jälkeen, missä mä oon jumissa, koska se on nyt voittanut niin paljon kaikkia palkintoja. Kyllä. Sä oot vielä jumissa siellä. Oi voi. Mut joo, ei mulla sen enempää tästä aiheesta, jollei halua vielä joku kommentoida. Eteenpäin vaan. No. Mitäs muuta? Meillä on käsikirjoituksessa lukee, että Assassin's Creed Shadows vihdoin ja viimein julkistettiin vähän laajemminkin. Eli seuraava suuri Assassin's Creed-peli, joka on nyt sitten enemmän sitä Originsin, Odysseon ja Valhallan aloittamaa roolipelilinjaa kuin sitä perinteisempää, mitä nähtiin muun muassa viime vuoden puolella Miragessa. Niklas, sä oot ollut kuin jouluaatto olisi ollut niin kuin jo tässä vaiheessa vuotta, niin mitäs kaikkea se nyt sitten pitää sisällään tämä uusi julkistus? Ja tähän nähtiin vaan se periaatteessa se cinematic trailer ja ehkä jokunen screenshotti, mutta sä perehdyit vähän laajemminkin, mitä kaikkea siihen on tulossa. Joo, se on siis, mä en pysty puhumaan tästä aiheesta, kun mä oon niin innossa, että mut ei tuu sanoja ulos suusta. Se nousi kertaheitolla mun vuoden odotetuimmaksi peliksi. Ei sille, ettei se olisi jo ollut, mutta nyt se on, mä odotan sitä entistä enemmän. Koska kyseessähän on siis paluu ruotuun, eli tähän hyvään roolipeli rakenteeseen. Ja nyt on luvassa jotain niin kuin aivan uudenlaista. Nimittäin kaksi päähenkilöä, jotka elävät samaan aikaan siinä universumissa ja joiden välillä voi vaihdella. Toinen niistä on semmoinen perinteisempi Assassin's Creed stealth-tyyppi, ja sitten toinen on tämä tummahainen samurai Yasuke. Kyllä ninja on se oikea termi, koska Japanissa ollaan. Mutta se, mua kiinnostaa, se on nyt niin kuin pelkästään tuon asetelman perusteella tosi paljon. Mutta siitä Yasuke-hahmosta on noussut internetissä hirveä kohu, koska mistä nyt ei nousisi. Ja mä oon sitä mieltä, että mitä väliä, se on kuitenkin vaan videopeli. No enemmän se taisi olla, että miten tässä historiallisesti voi olla, mutta kun jos lukisi vähän tarkemmin, niin historiallinen hahmo on kyseessä, joten sehän se niin. Ehkä enemmänkin. Ja sitten jengi on vähän niin kuin sitä ajaa, no siitä huolimatta tyylisesti. Niin taustalla on ehkä enemmänkin se, ehkä jotkut muut asiat, mitkä saa ihmiset valittamaan sen, kun että se, onko se historiallisesti tarkka tai muuta, niin. Koska monet muuta historiallisesti niin. Epätarkat asiat ei välttämättä häiritse näitä ihmisiä. Ai niin. Meinaat niin kuin historiallisesti tarkka Edenin omena. Tai silloin, kun Juno loi maailman. Tai mitä näitä monstereita hakattiin jossain Egyptissä, ehkä jumaliin historiallisesti. Pitkäänhän tässä on siis ollut se monella, ja siis niin kuin miettii, tässä vaiheessa voi melkein lähes miettiä vuosikymmeniä siitä, kun ihmiset on odottanut, että tulisi Japaniin sijoittuva Assassin's Creed, koska siinä kuitenkin miettii näitä assassinsia ja varsinkin just niin kuin jonkunnäköistä ninja-meininkiä ja muuta, niin se on niin kuin ihmiset paljon kuolannut just jonkun semmoisen vastaavan perään. Ylipäätään sitten niin kuin kans just se, että kun Assassin's Creed on kuitenkin ollut hyvin vahvasti länteen tavalla, jos toisella tai varsinkin länsimäiseen kulttuuriin isosti vaikuttanut, tai vaikutteita ottaneisiin alueisiin ja aikakausiin sijoittunut peli, niin just tommoinen, niin kuin, että lähdetään sitten itään ja tehdään siellä asioita, niin se on loppujen lopuksi potentiaalisesti vähän erilaista touchia tarjoava settiä. Pitkään tota sitten on odotettu, ja jonkun aikaa nyt on ollut tiedossa tosiaan, koska Ubisoft jonkun aikaa sitten jo vähän niin kuin pohjusti sitä, että okei, mitä Assassin's Creedillä tehdään, ja vastaus on, että aika paljon, että tähän niin kuin alun perin tunnettiin tällä Codename Red-nimellä, ja sitten siellä oli taustalla myös just tätä, että siellä on myös sitten tämmöinen tyylisesti vähän erilainen, ilmeisesti vähän niin kuin noita meininkiin painottuva peli, jonka koodinimeämä Hexe. Tällä. Hexe, joo. Hexe oli jo. On sitten näitä mobiilipeliä, Jadea ja tällaista, mikä on sitten elää myös omassa. Ja
Mielenkiintoista tässä oli se, että nämä nyt ei vielä kannata, että ehkä se tulee sitten kesäkuussa, kun tätä peliä sitten ns. Pelikuvan voimin todennäköisesti sitten kunnolla esitellään, niin ehkä ne puhuu myös siitä näiden mistä Infinity-alusta platformi-jutusta, mikä toistaiseksi kuulostaa lähinnä siltä, että hei, meillä on taustalla tämmöinen ohjelma, mistä sä voit käynnistää nämä pelit, piste. Niin, se vaikuttaa vähän semmoiselta samalta kuin toi Call of Duty Hogu, missä tota, nämä uusimmat kodit pyörii kaikki. Mutta se on ehkä nyt semmoinen, mitä ei ole lähdetty työntämään silleen heti ensimmäisenä ihmisten kurkusta alas, että no niin, kattokas, nyt tulee uusi Assassin's Creed, nyt tulee tämmöinen pakollinen client tähän ympärille. Mutta who knows, me saadaan siitä varmasti tietää enemmän sitten kesällä. Mutta palaten tuohon Shadowsiin, niin ehkä yksi niistä asioista, mistä mä oon eniten innoissani siinä on, että siinä on vihdoin niin kuin vuoden ajat, joilla on merkitystä, ja siellä voi niin kuin lammet jäätyä, ja sä et voi uida niissä ja tälleen, ja lehdistä putoaa puut, ja niin, musta tuntuu, että Anvil-moottoria on viety nyt niin kuin entistä edemmäs. Tää kuulostaa siitä, että mä oon kohta mieluummin pelaamassa Assassin's Creed Shadowsia kuin oikeassa elämässä ulkona. Eikö me voitais kysyä, että jos haluaisi pelata Assassin's Creedin Japanissa, niin miksi sä et vaan osta Ghost of Tsushima, joka tuli juuri PC? No, sanottakoon, että mä en ole oikein välittänyt Ghost of Tsushimasta. Mulla on se, mutta se ei ihan ole mun tyylinen peli, vaikka mä rakastankin Sucker Punchia lähtökohtaisesti. Eikö se ole aika Assassin's Creed-mainen, josta lupee miettimään? Asteittain joissa, että siinä on vähän. Se, että se on, siinä on, siis sehän on, mulle se oli vähän niin kuin semmoinen, että tavallaan niin kuin vähän jopa kitkat on semmoinen avoimen maailman läpijuoksu, missä sitten oli vähän niin kuin vaihtoehtoja tehdä asioita. Et siinä itse asiassa mielenkiintoisinta oli se, että sulla oli vähän se valinta siinä, että haluatko sä pelata enemmän semmoista ninjamaista jätkää vai enemmän semmoista samuraimaista hyypiötä, kun sitten tosiaan Shadowsissa nyt on se, että sulla on kaksi eri pelihahmoa, joiden kanssa voit ilmeisesti semisaumattomasti valita, ja toinen tosiaan on samurai, toinen on kokenut shinobi, joilla sitten pelataan ilmeisesti myös vähän eri tyylillä, mutta että niin kuin tietynlaisia yhtäläisyyksiä siellä on, niin kuin, että näkee, että kun, en tiedä, että ehkä näkyykö siinä vähän just se, että kun länsimaalaiset lähtee tekemään peliä Japaniin sijoittuen, niin siellä on hyvin tiettyjät kiinteät kohdat, mistä lähdetään rakentamaan. Grappling Hook tekee kans paluu. Sitä ei ole nähty sitten Syndicatein. Jossa myös oli vaihdettava pelihahmo pari valjakkoa, ne ei ehkä erot ollut niin isoja siinä sitten, mutta toi on mun mielestä ihan hauska niin kuin lähestymiskulma tohon noin, että mullahan nyt on ollut varsinkin niin kuin Valhallan myötä ja ehkä jopa Odysseen myötä, kun ne on niin kuin semmoisia satatuntisia jättiroolipelejä, isompiakin, niin mulla on semmoinen pieni burnoutti niihin, ja mä en ehkä ihan tohon roolipelilinjasta silleen enää jaksa innostua samalla tavalla, että mä enemmän OG-tyyppi, mutta jotenkin just se, että nyt jos toi niin kuin tehdään oikein toi hahmojen niin kuin vaihto, että siellä on sitten se perinteisempi tyyli mahdollisesti sitten tällä Shinobi-hahmolla enemmänkin sitten niin kuin käytettävissä ja paljon vapaammin kuin ehkä sitten muissa osissa, niin ei tarvitsisi välttämättä aina sitä niin kuin taistelua painottaa niin paljon ja niin poispäin. Mun ehkä niin kuin se isoin toive olisi, että siinä olisi, että se mikä niin kuin mun mielestä jo korjaisi ison osan henkilökohtaisesti Assassin's Creed Odysseyssä ja Valhallassa olisi se, että niin kuin se kiipeily olisi vähän enemmän niin kuin ajattelua vaativaa ja niin poispäin, kun se oli tuossa Miragessa esimerkiksi aiemmissa peleissä. Et joutuu vähän niin kuin katsomaan, ettei vaan painella suoraan niin kuin jokaista mutkaa ja seinää niin kuin suoraksi siinä. Et siinä olisi vähän sitä niin kuin immersio siihen maailmaan sit sillä tavalla enemmän. Et siinä olisi oikeasti kiva tutkia sitä, että sen sijaan, että sä vaan juoksentelet ympäri. Mä pidän itse siitä, että mä voin kiivetä mitä vaan, mutta se on ihan... Se on ihan täys makuasia. Sen verranhan nyt tämä muuttuu, tämä roolipelikaava tässä. Tässähän ei nyt ilmeisesti ole mitään semmoista lentävää lintua tässä Shadowsissa, vaan sun pitää niin kuin käyttää tätä sun kolmatta aistiasi, millä sä sitten näet vihollisten näitä reunoja ja tämmöisiä. Siinä mielessä paluu vähän perinteisempään myös. Joo, ja mielenkiintoista on myös niin nähdä sit se just, että miten se niinku on tosiaan enemmän tuosta idässä, kun kuten Panu sanoi, että kun on keskitytty hyvin vahvasti niinku länsimaihin ja niinku Lähi-itäänkin niinku aiemmissa osissa, että vaikuttaako se sitten niinku, miten paljon sitten niinku myös tarinallisia elementtejä, kun sitä puolta on kuultu hyvin vähän siellä ja
kiva nähdä sitten, mitä ne tekee sillä modernilla settingillä, mistä itse on aina tykännyt, mutta tiedän, että kaikki muut vihaa sitä, niin tuskin kovinkaan paljon tehdään sitten. Että... No nythän siellä on toki uusi protagonisti siellä niin, tuota, modernissa päivässä. Että... Onko se vahvistettu? No ei, mutta siitähän se jatkuu, näin mä olettaisin, koska sehän kuitenkin oli niin iso juttu Valhallassa se, mitä siinä tapahtui lopussa. Mm, mutta toisaalta voihan ne tehdä sitten samat kuin mitä ne teki Black Flagissa ja Syndicateissa ja tuossa Unitissa. Niin. Ei ole mitään niin kuin keskeistä. On tavallaan, mutta ei ole. Se olisikin hauska, jos menisi takaisin siihen Ubisoft-toimistojuoksenteluun. Joo, ei kiitos kyllä. Jo, vaikka se on ihan metatasolla ihan hauska, mutta niin kuin ei kiitos sitä enää. Mutta voi olla, että musta on vähän niin kuin silleen, että se ei tule ikinä olemaan sitä, mitä minä haluan, jos on pakko hyväksyä. Ei sitä pidä niin kuin miinusta antaa, mutta vain on just ne tämmöisiä henkilökohtaisia mieltymyksiä aina. Kyllä, mutta kyllä mä sanoisin, että tässä on varmasti semmoinen peli, joka ehkä tulee vetomaan isompaan osaan aikaisempaakin fanikuntaa kuin Valhalla. Jo lähtökohtaisesti sen takia, että tässä on se jaettu päähahmo tavallaan. Joo. Pystyy pelaamaan semmoisella ninja-tyylillä. Niin, se on vähän niin kuin pelataan molempia tyylejä, että Valhallahan oli paljon, tai no oli Odysseykin taisteluvetoinen, niin ei voi sitä kieltää, ja, mutta Valhalla myös, mutta sitten se vanha porukka just nimenomaan valitti sitä, että jos te hiiviskely riittävästi, niin toi on se ratkaisu siihen sitten, että on molemmat vaihtoehdot. Että se on sitten se, miten ne niin kuin pelillisesti pakottaa tietyissä tarinatehtävissä tai vastaavissa, niin kuin miten se sitten niin kuin se suhde on, niin mikä tulee ratkaisemaan varmasti monille sitten, että iskeekö vai ei. Ja onko se taistelu todennäköisesti, jos se on lähempänä Valhallaa, kun se on kuitenkin vähän semmoista hitaampaa kuin Odysseyta, joka oli tosi räväkkää ja nopeatemposta ja tosi supervoimapainotteista. Ai vitsi, Odyssey on ihana peli. Kesäkuussa tosiaan nähdään sitten ihan konkreettista pelikuvaa, näkyy sitten, että mitä niin kuin muuta konkreettista niin kuin uutta siellä. Puhettahan oli jo siitä, että sulla oli jotain piilopaikkaa, mitä sä ainakin kustomoit kanssa ja muuta, että aina nähdään, että onko sillä niin kuin konkreettisia pelillisiä funktioita tai muuta, ja mitä muuta siinä kehitetään noin, niin kuin laitetaan uuteen ympäristöön, kun aina yritetään vähän niin kuin teemoittaa jotain asioita, että kuitenkin Valhallassa sitten oli näin, mitä ihme raidaamiset sun muut, mitä sä pääsit tekemään ja muuta, niin eiköhän ne yritä teemoittaa sitten sen Japanin myötä jotain muuta uusiakin vänkiä tai ainakin jonkunnäköisiä pelillisiä lisäjuttuja sinne mukaan kanssa. Ehkä sä pääsit kirjoittamaan runoja, sitä läntimaissa ei tehty. Haikuja. Kyllä. Mutta mites toi, eikö siinä ollut joku ihan superkallis editio? Niin kuin, että siitä no mä oon vähän kuollut sitä. Se on Ubisoft-peli, totta kai siellä on. Siitä on 300 euron Collector's Edition. Joo, missä on 40 senttiä pitkä patsas, jossa on ne molemmat päähenkilöt, ja sitten on Steelbookia, ja pelin Ultimate Edition, niin mikä sisältää Season Passit, ja sitten oli jotain, joku taisi olla semmoinen seinällä laitettava ihan iso käärö, missä on niin kuin japanihenkistä taidetta, ja Assassin's Creed-logoa, ja 84-sivuinen taidekirja. Tämmöinen aika perus Ubisoft-kollektori, mutta mun mielestä se näyttää tosi makealta. Siinä mielessä muuten tämä peli tulee tosi huikeeseen aikaan, että tässä on ylipäätänsä ollut tosi vahva samurai-kevät tällä hetkellä päällä, ja toinen kun julkistunut siinä olisi vahva, koska ihmiset on hyvin vahvasti mehuissaan tuosta Shogun-sarjasta, koska me ei kauheasti tässä katsotusta enää puhuta, niin tässä on hyvä hetki mainita, että hei, se on oikeasti aika hyvä ja jees, ja mielenkiintoinen sarja, että jos on mennyt ohi ja Japanin meininki kiinnostaa, jos kovasti odottaa vaikka Assassin's Creed Shadowsia, niin Shoguniin kannattaa ehdottomasti tutustua. James Cavalin kirjat oli, alkuperäiset kirjatkin on, ja ne muutkin vastaavat on kieltämättä ihan hyvin. Mä en ole sarjavelitte katsonut kuin yhden jakson, mutta kannattaa lukea myös, jos tykkää lukemisesta enemmän kuin katsomisesta. Joo, että tuossa on toki, että sarja on just elänyt vähän, ja siinä on myös just se, että se on sitten, että Cavali tosiaan oli toki paljon omakohtaisia kokemuksia Aasiasta ja muusta, että tuossa on sitten tuodaan vielä sitä freimiä mukaan, että vaikka onkin amerikkalainen sarja, niin paljon japanilaisia tekijöitä myös, että siinä on niin kuin se... Sanotaan, että se japanikulma hiottu silleen. Joo, ennen ne puhuu japania. Niin joo, siis japani on puhutuin kieli siinä, just, että se on amerikkalainen tuotanto käytännössä, mutta japani on puhutuin. Mikä siis kanssa niin kuin asia, mistä mä tykkään siis lähtökohtaisesti, niin kuin sarjat tekee, on se, että jos on useita kieliä, jotka
vuorovaikuttaa keskenään ja Shoguni tekee sen, vaikka sen huvittavin aspekti on se, että aina kun, lähtökohtaisesti aina kun ihmiset puhuu siinä englantia, niin ne puhuu portugalia, mutta kun ne puhuu japania, ne puhuu japania. Mm. Siisti sarja kuitenkin. Suosittelen. Näin ohi menne. Joo, eli Assassin's Creed Shadowshan taitaa tulla, oliko se nyt... Marraskuussa. 12. marraskuuta tulee se Ultimate Edition, joka tulee 3 päivää ennen. Joo, 15 päivän tämä 15 normijulkaisu, josta ei tarvitse maksaa lisää rahaa. Mm-hmm. Joo. All right. Sellaista. Mitäs muuta maailmalla? Kaikki pientä kevyyttä, no ei nyt kevyyttä, mutta semmoista niin kuin vähän niin kuin saadaan ehkä jonkunasteisia viitteitä tulevaisuuteen. Yksi niin kuin isompia näistä on se, että hei, Sonyn PlayStation-osastolla, eli Sony Interactive Entertainmentillä on ei yksi, vaan 2 uutta toimitusjohtajaa. Että jotkut saattaa muistaa tosiaan, että Jim Ryan ilmoitti tuossa jonkun aikaa sitten, että hälle riitti, nyt mennään takaisin britteihin, en mä tiedä, nauttimaan eläkepäivistä tai jotain muuta. Kuitenkin niin kun Sonyn PlayStation-bisneksellä on uudet johtajat, ja se johtorakenne on hyvinkin erilainen, mikä ehkä puhuu siitä, että ehkä sen myötä, niin kuin, miten Sony katsoo PlayStation-bisnestä, on myös kehittymässä jollain tavalla. Tosiaan, tavanomaisesti Sony PlayStation-bisneksessä on siis ollut yksi toimitusjohtaja, on nyt on 2 kappaletta toinen tästä. Tässä on jaettu siihen, että sulla on nyt niin kuin käytännössä pelin kehityspuoli tai studiopuoli, mihin keskitytään, mikä on Herman Hustin tätä domainia, hallinta-aluetta. Hyvin luonnollinen jatko siitä, koska Hulsti on jo lähtökohtaisesti jo pidemmän aikaa, tai jonkun aikaa ainakin ollut jo niin kuin muutenkin se taho, joka on hallinnoinut Sonyn näitä studiopuolta, PlayStation Studios-puolta, toki aiemmin raportoinut sitten Jim Ryanille ja muuta, että niin kuin Jim Ryan oli niin kuin se päällimmäinen taso siellä, mutta nyt käytännössä Herman Hulston niin kuin PlayStation-tasolla, studiotasolla korkein henkilö, mitä on, mutta hänen rinnallaan sitten vaikuttaa tuolla niin kuin alusta puolella tämä Hideaki Nishino, joka on myös niin kuin aiemmin nimenomaan just niin kuin tota, niin kuin alusta puolta hoitaa. Käytännössä 2 ihmistä, jotka on hoitanut jo hyviä vastaavia tehtäviä, on nostettu nyt tason ylemmäksi, ja sen sijaan, että ne niin kuin tosiaan sen myötä raportoi jollekin samassa niin kuin PlayStation-bisneksen sisällä olevalle henkilölle, niin se raportit menee nyt suoraan heiltä, niin kuin käytännössä Sony Groupin, koko Sonyn, tänne johtopuolelle, tänne heidän tälle Hiroki Totokille, eli siis firman talouspuolen ja operatiivisen puolen johtajalle, joka siis toimi hiljattain, nyt kun Jim Ryan lähti, niin toimi väliaikaisesti myös SIN-toimarina. Että siellä voi viitata vähän siihen, että siellä yritetään katsoa PlayStation-bisnestä vähän eri näkökulmasta siinä, että ehkä koitetaan tuoda vähän niin kuin lähemmäksi niin kuin tätä Sonyn niin kuin yleistä meininkiä, tai ainakin yritetään niin kuin vähän katsoa sitä sellaisesta näkökulmasta, ja sen myötä just jännä nähdä, että yritetäänkö se niin kuin nimenomaan kirjaimesti vähän niin kuin jakaa vähän sitä toimintaa siellä, vai onko se niin kuin enemmänkin, mikä siellä funktio. Täytännössähän tässä nyt ei hankala sanoa vielä tässä vaiheessa mitään, kun muutos, no ei ole käytännössä vielä edes tapahtunut, tapahtuu kesäkuun alun myötä. Mutta kuitenkin selvästi niin kuin näkyy, että ainakin Sonylla on jotain halua muuttaa sitä, miten PlayStation-bisnestä lähestytään, mistä niin kuin on ollut hajanaisia viitteitä toki aina keskeisempänä puheen just esimerkiksi siinä, että hei, meidän pitää tuoda pelejä PClle, koska konsolibisnes yksinään yhden konsolin tukeminen tai meidän pelkän konsolin tukeminen ei välttämättä ole enää se, millä pystytään tekemään kauhean kauaskantoista bisnestä. Joo, no sehän mikä aina niin kuin itse vähän yrittää niin kuin katsoa, että kun nimitetään näitä ihmisiä, että mistä päin nämä niin kuin on. Että tietysti Hulstihan nyt on tietysti ollut siinä pitkään, ja se on sitä länsimaista niin kuin puolta myös puskenut tosi vahvasti. Sitten mä just niin kuin rupesin miettimään, että no miten tämä Nishin on sitten nimeäminen, että nyt sitten ruvetaanko panostamaan myös, niin kuin myös taas vaihteeksi enemmän siihen japanilaiseenkin puoleen sitten. Että se on niin kuin semmoinen, mitä mä niin kuin ehkä päällimmäisimpänä tuosta niin kuin mietin, että voisi jotain lähteä spekuloimaan. Tai ehkä tässä se, että niin kuin sanot, että liian aikaista ehkä vielä. Että sehän mikä siinä näkyy siinä on ehkä, että tällä hetkellä niin kuin pelikehityksessä Sonyn silmät on enemmän ehkä just länsimaissa, että varmaan kun miettii ylipäätään, niin kuin Sonyn japanilainen kehitys on hyvin pientä tällä hetkellä nimenomaan pelien osalta. Että siinä kun Japan Studio laitettiin palasiksi, lähinnä siellä on se Asobi enää jäljellä, ehkä niin kuin jotain hajanaisia muita pieniä juttuja, mutta
Sonin pelin kehitys tällä hetkellä on hyvin länsikeskeistä, nimenomaan oma kehitys, ja toki siellä on sitten näitä Kiinan hankkeita ja vastaavia ja muuta, ja niin kuin julkaisubisneksiä ja muuta, mutta niin kuin oma studiotoiminta on hyvin länsivetosta tällä hetkellä, kun taas kuitenkin laitekehitys itsessään on käytännössä aina kuitenkin, että vaikka niin kuin Mark Cerny onkin siellä hääräämässä, niin Cernys pitää muistaa se, että jätkä muun muassa puhuu sujuvaa japania, koska se on siellä häärännyt pitkään, että siis PlayStationin nimenomaan laitepuoli on ollut hyvin japanilaisissa käsissä muutenkin, niin tuntuu, että vähän niin kuin ehkä se korostuu tässä, tämä tämmöinen tietynlainen jakauma. Ja ihan mielenkiintoista siinä mielessä, kun Sony kuitenkin monet niin kuin sen just niin kuin japanilaiset tai itämaiset pelit, jotka nyt on, niin ne monet on ollut, että ne on niin kuin second party pelejä ollut tai on, tai sitten niillä on jotain tosi dealeja Squaren kanssa, ja Squarehan nyt ilmoitti kanssa, että ne niin kuin aikoo jatkaa sitä multiplattari-meininkiä, tai panostaa vahvemmin multiplattari-meininkiä jatkossa, niin sitten sieltä tavalla sitten semmoinen Sonin niin kuin ote siitä, niin kuin, että ne varmaan mun mielestä niin kuin hän tarviikin sitä niin kuin omaa japanilaista ja itämaista tuotantoa enemmänkin. Et toki voi tehdä näitä Kojiman kaltaisia, Fysiintin kaltaisia diilejä ja sit myös Stellar Blade viimeisimpänä sitten tuota Korean puolelta, niin kyllä niitä voi tehdä, mutta kyllä se tietysti olisi aika hauskaa, että ne panostaa siihen kotimaankin angleen niin kuin enemmän jatkossa. Siinä on kuitenkin se, että niin kuin mulle niin kuin, miten Sony on aina vetänyt vahvitannut, on ollut ne japanilaiset kytkökset just, tai niin kuin, kuitenkin niin kuin tyyliin PS2-aikaan se rakkain, jolloin nimenomaan siellä oli niin kuin tosi paljon tosi niin kuin mielenkiintoista japanilaista pelattavaa. PS3-aikaankin vieläkin, niin kuin, että edelleen niin kuin, tuntuu, että on meillä paljon menetetty Sonyn osalta siinä, että niiltä ei tule Tokyo Junglen kaltaisia julkaisuja. Ylipäätään niin kuin Tokyo Jungle ei ole peli, mitä niin kuin ihmiset voi helposti vaan tässä lähtien alkaa pelaamaan, ja se tuntuu, että se on niin kuin Sonylta syvä muka siinä, että ne ei niin kuin tänä päivänä jotenkin, niillä ei ole kunnon kytköstä niin kuin tuohon vanhaan puoleensa. Kyllä. Muita tämmöisiä niin kuin alan juttuja oli, että niin Nintendo oli mennyt ostamaan sitten sieltä Embracerilta tämän pelistudion. Ja siis Nintendo on jännä tapaus lähtökohtaisesti aina, kun ne tekee jotain ostohankintoja, koska ne ei alati osta studioita tai muuta, että viimeinen hankinta taisi olla pari vuotta sitten, mutta sekin oli hyvin semmoinen pienimuotoinen. Ja sekin tässä on, mikä niin kuin nyt viimeisimpänä tapahtunut on, että Nintendo siis osti tämän Shiver Entertainmentin tosiaan, joka siis on ollut toiminut nimenomaan siis Embracerilla, mutta Embracer on ollut viimeisen vuoden vähän tilassa, kuten jotkut ehkä muistaa, ja siellä ovat sitten nähneet parhaaksi myydä tosiaan Shiver Entertainment, joka niin kuin ei tunneta niinkään yksittäisten pelien niin kuin tämmöisenä keskeisenä kehittäjänä, vaan enemmän niin kuin käännöstudiona, mikä tässä on just mielenkiintoisen viite siitä, että Nintendo on siis halunnut hankkia itselleen omistuksena käytännössä studion, joka viime aikoina nimenomaan varakin niin kuin tehnyt nimeä sillä, että se tuo pelejä Switchille. Ja niin kuin selvästi niin kuin ajatus tässä tuntuisi olevan se, että Nintendo saa tätä myötä niin kuin vähän niin kuin pystyy oman tämmöisen käännöslihaksen, mitä se pystyy sitten tarjoamaan helpommin, laajemmin muille kehittäjille ja näin potentiaalisesti tehostamaan. Esimerkiksi nyt kun tämmöinen potentiaalinen uusi Switch täältä joskus tulee, niin se voidaan potentiaalisesti ehkä tehostaa sitä, miten hyvin käännöksiä saadaan sitten sille alustalle, kun on tämmöinen oma sisäinen käännöstudio. Näinpä. Eli tämä ei välttämättä siis ei todennäköisesti tarkoita sitä, että Nintendo ostaa käännöstudio ja tarkoittaa, että Super Mario on seuraavaksi pleikkari vitosella, vaan nimenomaan, että Nintendo voi vaan varmistaa se, että heidän alustoillaan saadaan varmemmin lisää pelejä. Niin, looginen tosiaan tämmöinen askel, että kyllä niitä varmaan niitä omia alustoja halutaan vielä tässä vaiheessa. Nintendohan on aina ollut semmoinen, niin kuin, vähän niin kuin, että jos me lopetettaisiin konsolien tekeminen, tai siis pelien tekeminen, niin tai siis konsolin tekeminen, niin me lopetettaisiin myös pelien tekeminen kokonaan, niin kuin mentaliteetti, että ne on niin vahvasti sidoksissa siihen omaan laitteeseensa, mutta joo, siis Shiverihän on niin kuin tehnyt Hogwarts Legacy ja Mortal Kombat 1 Switch-käännökset. Viimeisimmät ainakin. Vahvasti ollut ainakin joo, että ne on siellä Warnerin puolella nimenomaan sitten niitä projekteja auttanut, mutta siis ihan mielenkiintoista just niin kuin tämä ajatus, että se spekulaatio sit siitä, että auttaako myös sitten portaamaan pelejä niin kuin just sitten uudemmallekin raudalle, niin sitten se on ihan mielenkiintoinen nähdä tosiaan. Mutta tästäkin varmaan ollaan ensi vuoden kevääseen mennessä niin kuin fiksumpia taas sitten, mitä Nintendo meinaa ylipäätään uudesta kakkoskoneesta
tulee ne viralliset vahvistukset, vuotoja ja huhujahan ja raporttejahan, on tietysti niin, me ollaan niitä puituakin tuossa aiemmissa kästeissä, mutta mielenkiinnolla seurataan sitten, mitä sieltä. Näinpä. Onko meillä tauon aika? No nyt on sen verran kyllä, että nyt voisi pitää pienen tauon ja sen jälkeen siirrytään pelattuihin peleihin. Pimpeli Pom seuraa kaupallinen tiedote. 29. toukokuuta menee osoitteeseen elisa.fi. Oliko toi siis se koko mainos? Joo, siinä se oli. 29.5. osoite elisa.fi. Siis vaan päivämäärä? Onko toi joku Karin ja Samin vuosipäivä vai mistä tässä on kyse? No, sitten näette. 29.5. elisa.fi. Pimpeli Pom vaan. Tuo oli todella kryptistä. Kyllä. Täytyy olla välillä. Luoda vähän sitä suspensia. Wow. No 29.5. Tiedätte, missä olla. Kyllä. Sinne vaan sitten. Muistakaa meitä siellä sitten samalla, kun pyöräilette. Pitää sitä niin kuin mainostajienkin välillä verrytellä luovia lihaksia ja kokeilla erilaisia asioita. Siinä mielessä täytyy arvostaa. Anyway. Kyllä. Me olemme pelanneet videopelejä. Hmm. Niitä on sattunut aika paljon erilaista, aika paljon odotettua tapausta. Heti pitää tietenkin kysyä, että Janne, Homeworld 3, mä olen kuullut kaksijakoisia ajatuksia. Joo, mä pelasin sitä ja mä kirjoitin seuraavan pelaajan arvostelun. Mun isot arvostelut siinä lähdessä on V-Rising, joka oli iloinen yllätys, ja sitten Homeworld 3, joka oli negatiivinen yllätys. Vähän sellainen nihkeä fiilis. Mä en tiedä, mitenköhän mä nyt... Mä en halus mennä ihan supersyvälle, koska mä oon juuri purkanut sitä sinne lehteenkin. Myös, mutta on sanottava, että siis Homeworld 3, se näkee, että siinä on ollut vähän semmoista suunnan hakua ehkä, kun on tehnyt sitä. Nehän on kuitenkin klassisiin strategiapeleihin perustuu. Ihmiset, jotka tykkää Homeworldista, tykkää niistä aika semmoisella massiivisella antaamuksella, kuten minä myös. Ja semmoinen ehkä iso negatiivinen puoli tuossa pelissä on, että se ei tunnu Homeworldilta muuten kuin visuaalisesti. Eli se näyttää tosi Homeworldilta, se kuulostaa tosi Homeworldilta, mutta se tarina ja sen tarinan tyyli ja sävy ja mitä se käsittelee, niin ne ei ole yhtään Homeworldia. Se oli mulle semmoinen iso nihkeä juttu siinä, kun mä en tiedä, onko ihmiset pelannut yleensäkään hirveästi Homeworldia. Mä tiedän, että sen tämmöistä joutuu nykyään kyselemään, koska se on vanha strategiapeli. Siis siitä on mitä 20 vuotta, kun käytännössä kakkonen tuli ulos. Joo. Homeworldit oli aina sellaisia pelejä, että ne tuntui tosi semmoiselta isoilta ja eeppistä. Että niissä oli se juttu, että ykkös Homeworldissa, kun sä lähet ohjaamaan ikään kuin sitä sun mothershipia, niin sehän on se idea, että se on semmoinen valtava avaruusalus, joka on semmoisella neitsytmatkalla ikään kuin, ne vähän niin kuin testaillaan sitä siinä. Ja sitten samaan aikaan, juuri kun näin tapahtuu, niin nämä pahikset hyökkää, ne siis tuhoaa sen koko sen maailman, mistä sä oot peräisin. Eli kaikki tapetaan, se on valtava kansanmurha ja ainoat ihmiset, jotka on jäljellä, on sitten käytännössä siellä kyydissä siellä mothershipillä. Ja sitten pitäisi lähteä etsimään myyttistä alkukotia, mistä tämä kansa ehkä joskus tuli aikanaan. Ja se on vähän sellainen hirveä odyssei. Ja, niin se tähän kuulostaakin silleen, kun mä varmaan kuvailen, niin semmoilta aika semmoinen raamatulliselta. Sitä, mitä mä oon ymmärtänyt, että niin ekas Homeworldissa tyyliin niin edes oot välttämättä varma siitä, että sä pelaat ihmisillä tyyliin. Joo, niitä ei koskaan näytetä. Että kyllähän ne niinku kuulostaa äänien perusteella ihmisiltä, mutta ne ei niinku, niitä ei vaan niinku näytetä. Et ne on, se on semmoinen vähän enemmän kaukaisempi se katsantokanta, mitä siinä on. Ja sä näet niitä aluksia, joilla on tosi semmoinen hyvin tietynlainen tyyli, ja sä kuulet niitä puheita paljon. Ja sulla on semmoinen fiilis koko ajan siinä, että sulla on niinku ohjaksi semmoinen niinku tosi iso, tai se, niinku se, just niinku se koko kansa ikään kuin. Et se tuntuu tosi sellaiselta suurelliselta se meininki, niin sitten tulee semmoinen ihan erilainen fiilis, että sulla on nyt vastuulla se koko tämän kansan tulevaisuus ja se kaikki, mitä sä teet, on semmoista tosi isoa. Niin tässä uudessa on okei, myös niin kuin on tämmöinen uhka ja
kaikki on kauhean dramaattista ja muuta, mut se kerrotaan ihan eri tavalla, semmoisella niin kuin nahkean modernilla tavalla, mistä mä en tykkää. Eli mä saatoin arvostelussa, mä en muista käytinkö mä tätä termiä, mitä mä mietin silleen omassa päässä, kun mä yritin kuvailla tätä. Skywalkerisaatio, eli yhtäkkiä ei olekaan olemassa semmoista isoa maailmaa, jossa on kaikkea hienoa, vaan sitten keskitytään vaan niin kuin pariin ihmiseen. Niin kuinka paljon pienemmäksi se tekee sen tarinan ikään kuin. Ja tässä on se ihan sama, että tässä Homeworld 3. Siinä on se yksi päähahmo ja sitten sen kanssa jutteleva hahmo ja sitten pahis. Ja se koko pelin, se tarina on sitä, kun ne puhuu keskenään ja läpisee keskenään. Niin kuinka paljon se on sitä pienemmältä ja turhemmalta ja kliseisemmältä se tuntuu sitten, koska sitten se ei olekaan enää yhtään semmoinen erikoinen story, eikä se tunnu Homeworldilta millään tavalla. Se oli semmoinen tosi shokki. Eikä se mun mielestä tässä mitenkään hyvä tarina. Se on ihan semmoinen, niin kuin, mä oon nähnyt tämän tosi monta kertaa aikaisemmin Skifi-peleissä. Siis todella monta kertaa aikaisemmin. Niin se on vähän niin kuin silleen nihkeyttä, mutta sitten se on vähän sellainen, että se tuo peli on tässä vaiheessa aika sellainen, siis siinä on sellaisia isoja teknisiä issueita, jotka ne ei ole sellaisia niin kuin crash-bukeja, vaan ne on sellaisia ärsyttäviä ohjausbukeja, mitkä saa sut tuntemaan, että sä et ole täysin kontrollissa siinä pelissä. Et alukset tekee välillä ihan mitä sattuu ja jumiutuu ja sitten jossain vaiheessa, okei, nyt ainut mitä mä kykenen tekemään on tehdä se on se kuoleman boolin, että rakennan kaikki mahdolliset alukset, mitä kartalle mahtuu, pistän ne sen palloon ja siirrän sitä palloa ympäriinsä ja toivon, että ne tappaa viholliset. Niin se strategiapelissä semmoinen hieno kontrollin puute tuntuu vähän silleen pahalta, kun se on Homeworld. Ja se on semmoista, mitä ne vois periaatteessa mun mielestä korjata vielä, että ne muodostelmien häröilyt ja alusten ohjailut ja semmoinen tietysti on se ihmeellisen läkisyyden, millä ne tottelee niitä sun komentoja, niin sit se voisi tuntuukin tosi paljon paremmalta. Ja mä luulen, että ne ihmiset siellä studiossa saa todella paljon palautetta tästä pelistä, että miten se niinku menee, ja se ei välttämättä ole hirveän semmoista positiivista, koska mä luulen, että nämä on semmoisia issueita, mitä monet muut tuntee myös. En usko, että olen ainut, niin mä luulen, että onhan niillä tilaisuus, ne voi periaatteessa, koska niiden pitää vielä laajentaa sitä tarinaa, niin ne voi ehkä saada siihen enemmän semmoista sitä on-world-fiilistä, maybe. Mutta semmoiset niin kuin ohjaussäätöjutut ja sellaiset, niin nehän on semmoisia niin helpommin korjattavia, tai se, että jos alukset niin kuin ei pysy kunnolla muodostelmissa, niin se on varmasti korjattavissa. Hiomista. Niin, hiomista. Mutta onhan se silleen vähän semmoinen pettymys ollut toi peli, et kun varsinkin se arttityyli on tosi kiva, tosi aidolta ja musiikki tuntuu tosi aidolta ja se äänimaailma on tosi aidonoloinen niin Homeworldista, koska siinä oli aina se, Homeworldissa on tosi tärkeää, että sä kuulet ne radioviestit, mitä ne alukset lähettää toiseen, että siinä on koko ajan semmoinen äänimatto, kun ne alukset kommentoi, mitä ne tekee semmoisessa vähän sellaisella suhi radio, over ja niin edelleen, semmoinen hyvä militarimeininki. Meininki siinä, niin se on ihan kanssa kohdallaan, mutta säätö meininki on valitettavasti tällä hetkellä, että ei välttämättä kannata niinku syöksyä välttämättä kauppaa vielä tällä hetkellä. Kiva toisaalta myös nähdä, miten toi, no siis kehittäjähän on Blackbird, mutta siis julkaisijanahan on Gearbox, niin mitäköhän toi Gearboxin tilanne on ylipäätään vaikuttanut just sitten tuolla rahoituspuolella ja ylipäätään. Niin, no, kun siinä on just tämä, että kun se osaa tätä koko hirveätä Embracer-vyyhtiä, niin se ei varmaan niin kuin yhtään auttanut asiaa. Toisaalta nythän Gearboxilla on unlimited money, koska GTA-rahoillahan saa tehty mitä vaan. Niin, mä se toinen vaihtoehto on se, että siitä tulee niin kuin maailman mikromaksullisia peli siitä Homeworldista seuraavaksi, kun sinne ehkä lisätään vähän Shark Cardeja ja muuta hyvää. Oh yeah! Shark Card! Niin, että jos ei meillä tehtäviä päästä läpi, niin voi ostaa vähän lisää aluksia oikealla rahalla. I don't know. En nyt tää sano, että näin tapahtuu, mutta kun puhutaan Take Twosta, niin kaikki on maailmassa mahdollista. Se on totta. Niin on vähän semmoiset mielenkiintoiset ajat. Tämä on kyllä hyvin erikoisessa tilassa kehitetty peli ylipäätänsä tähän niin kuin
koukattiin sieltä edesmenneen FIG-joukkorahoituspalvelun kautta muun muassa, ja senkin jälkeen on kestänyt paljon aikaa ja muuta, että niin kuin aika monta estettä on saanut hyppiä yli, että on niin kuin lopulta tapahtunut. Mutta paljonhan se tässä kyllä sit kuulostaa kyllä siltä, että se on lähinnä enemmän, että se visio välttämättä on ollut vähän hukassa sen suhteen. On siinä vähän sellainen fiilis, että eikö ne oikeasti tiennyt, että mikä ikään kuin siellä Homeworldissa on se juttu. Se siinä on niin kummallisinta. Mutta eikö se kakkonenkin ollut vähän samantyylinen? No siinä kakkosessa oli vähän semmoinen, niin kuin se alkoi toi sama kehitys. Että minä ja tämmöiset puristit, niin ollaan varmasti tämmöisiä ihmisiä, että sanoisin, että aika moni on sitä mieltä, että Homeworld 1 oli se, missä oli paras story. Ja sitten siinä oli se laajennus, mikä on itse asiassa tosi niin kuin yksi mun lempparilaajennuksia ikinä. Eli se oli nyt mä aloin taas paasaamaan. Mut Homeworld 1 oli siis se suuri ikään kuin, johdat sitä kansaa sinne pelastukseen ikään kuin läpi älyttömien vaikeuksien. Sitten tuli semmoinen laajennus kuin Kataklysmi, mikä vei sitten semmoiselle niin kuin persoonallisemmalle tasolle, mutta säilytti vielä sen tyylin. Eli se oli idea, että se oli semmoinen niin kuin kaivosalus. Se ei ollut mitään semmoista merkityksellistä porukkaa. Sitten kun tämä suuri koitos oli saatu päätökseen, niin sitten se ohjasitkin tällaista kaivosmiehistöä, joka lähtee etsiin. Ja sitten ne löytää semmoisen kummallisen esineen, joka paljastuu semmoiseksi ihmeelliseksi tekoäly-borgi-infektioksi, joka alkaa niin kuin kaapata aluksiin ja miehistöjä ja nousee semmoiseksi kamalaksi uhaksi. Ja sun pitää sitten kaivosaluksesta ikään kuin kasvattaa semmoinen hirveä sota-alus niiden vaikeuksien kautta, että ikään kuin se sun miehistö kouliintuu ja sä hankit älytöntä kieriä siihen. Ja sit sä tuhoat sen biistin ikään kuin sit kun se on pahimmassa mahdollisessa tilanteessa. Niin siinä oli myös semmoinen tosi hyvä, että kantsiit sekata kyllä. Laajennus, mutta sitten Homeworld 2:ssa alkoi tämä kehitys, eli yhtäkkiä alettiin vetää, että nämä navigaattorit, jotka näissä ohjaa näitä mothershippejä, on niinku just semmoisia Jeesus-jedejä, jotka niinku kellään muulla ihmisellä ei ole mitään väliä, bla bla. Ja muinaiset progeniittorit on kehittänyt kaiken siistin teknologian. Ja kun mä selitän tämmöistä, niin eikö se kuulosta hyvin semmoista, että niinku, jaha, taas kifipeli, jossa kaikki on kiinni jostain muinainen sivilisaatio, joka tuli ja meni ja ehkä jossain vaiheessa haluaa myös tuhota sut uudelleen. Joo, juuri näin. Niin, miksi piti mennä semmoiselle linjalle? Koska se Homeworld 1 oli tosi semmoinen persoonallinen eikä tuntunut millään tavalla kliseiseltä. Siinä oli vaan semmoinen fiilis, että siinä oli tosi hyvin mietitty se maailma. Niin tämä seurasi sitä kakosen linjaa ja tässä nyt on sitten tulos. Olipa se ränttä. Täytyy kato mennä siihen kliseeseen, kun ei enää osata tehdä samanlaisia kuin ennen. Niin, tai en mä tiedä, ehkä ne on ajatellut, että ihmiset haluaa semmoista niin kuin hahmokeskeistä MCU-meininkiä. No, toisaalta siihenhän aika pitkälti kaikki on mennyt, että ei hirveän moni tuu mieleen, niin mitä itse on testaillut ja vastaava ja lukatellut, niin kyllä se aika lailla on just toi. Ja siis se olisi voinut olla oikea valinta, jos se juoni olisi jotenkin persoonallisempi ja kiinnostavampi varmasti. Että tuossa on se ongelma, että kun se on vähän sellainen kliseinen. Ja siis mun mielestä se sävyltää, mitä se on kerrottu, niin se ei vaan istu tuohon peliin. Että se tuntuu, että se on jostain ihan väärästä pelistä. No, koska mitä jos ei ole pelannut ollenkaan Homeworldia, niin kuin sitä ykköstä, niin miten, osaat sä yhtään niin kuin ajatella, että miten se niin kuin voisi toimia ihmiselle, joka ei sitä ekaa pelannut? No en mä tiedä, ehkä se ei sitten tunnu niin pahalta. Et ehkä tämä on vähän sellainen, että siinä on kuitenkin se tietty Homeworld-meininki, eli se on semmoinen vähän Battlestar Galactica-menoa. Mm. Se on aika pitkälti semmoinen, että ollaan sulla laivasto ja tiukka tilanne ja muuta. Ja ne on selkeästi ottanut uudesta Galactica-sarjasta, että uudesta ja uudestakin on jo ihan ikivanha. Mutta no, uuden masta Galactica-sarjasta ottanut niin kuin vaikutteita paljon siinä kerronnassa, että jos sä tykkäät sen tyylisestä, niin ehkä se sitten, mutta se on niinku ehkä jos miettii, että niinku Galactica-fanille, niin Homeworld 1 oli sitä semmoista niinku tiukkaa militaarigalaktikaa, ja tämä on sitten semmoista virsilaulugalaktikaa, sitä semmoista vähän, semmoista, että mistä ei välttämättä ehkä olla ihan niin on board. So. Olipas outo selitys. Mutta sellaista mä mietin. Mitäs muuta te olette pelannut? Niklas, täällä on Diablo 4 luokiteltu listalle. Siellä se on peli, joka elää ilmeisesti. Se on peli, joka elää.
mä en ole pitkä aika pelannut sitä, mutta nyt kun alkoi toi uusi kausi nimeltä Loot Reborn, niin mä oon palannut siihen. Ja mä pelaan nytten maagilla eli sorcererilla tällä kaudella, koska Diablossahan on tuttu tapaan se, että uudella kaudella sun vanhat hahmot siirtyvät niin kuin semmoiselle erilliselle serverille, jossa ei ole mitään uutta kontenttia, vaan siellä on vaan se peruskampanja. Ja sitten sun pitää aina tehdä uusi hahmo, jos sä haluat pelata sitä uutta kausittaista sisältöä. Joten mulla on nyt Sorcerer, ja Sorcererilla on ihan tosi hauska pelata. Mä oon löytänyt uuden suosikki-iskun, joka on semmoinen, että mä pystyn päästämään mun kädestä semmoisen aivan käsittämättömän voimakkaan liekin heittimen. Ja sit mä vaan pyörin siellä ympäriinsä ja liekitän porukkaa ja grillaan vähän demoneita siellä. Niin on se kyllä ihan tosi hauskaa. Ja nyt toi uusi kausi niin on muuttanut sitä pelin luuttisysteemiä aika paljon, ja nyt ne on korostanut nyt sitä, että sitä luuttia ei tule enää niin paljon, mutta nyt kun sitä tulee, niin se on paljon voimakkaampaa. Eli ei ole enää semmoista niin kuin mikromanagerointia, että sä saat jonkun plus yksi jutun, ja sä saat niitä 5, vaan nyt on semmoista, että saat vaikka 2 juttua, jossa on plus 10 minimissä statsit. Ja silloinhan sitä on niinku paljon kestävämpää, ja sun inventori ei ole ihan täynnä kaikkea paskaa koko ajan, niin sun ei tarvitse juosta niissä kaupungeissa myymässä niitä. Joten mun mielestä ihan niin kuin oikeaan suuntaan viety tätä kontroversiaalia luuttisysteemiä. Ja kuulostaankin vähän siltä, että mä oon muutaman kerran sanonut, että Diablo 4, kun mä pelasin julkaisussa, oli yksi tylsimpiä pelejä, mitä mä oon koskaan pelannut, ja se luuttijärjestelmä oli yksi syy sitä, koska niin kuin mä huomaan koko ajan, okei, mulla kertyy luuttia, kaikki tää on paskaa, mun ei niin kuin kannata edes kerää tätä. No edes myymistä varten tai muuta, että hei, live-peli on joku etu, että hei, ne voi jossain määrin kehittyä eteenpäin. Ehdottomasti. Mulla ei ole siis hirveästi nyt tätä enempää sanottavaa, kun mä oon tosiaan pelannut vasta 3-4 tuntia tätä uutta seasonia, mutta ehkä ensikästissä sitten on vähän enemmän puhuttavaa, sillä ajattelin nyt viimein vetää sen kampanjan läpi. Aloitin sen nyt alusta tällä mun uudella hahmolla, niin katsotaan mihin mennään. Mitä nämä seasonit siis tarkalleen ottaen muuten tuet? Onko se siis jotain uutta konkreettista tarinasisältöä tai jotain vai mikä se niin kuin? Joo, eli sinne tulee tarinallista sisältöä lisää ja sitten se toki katoaa sitten, kun se season päättyy. Eli vähän semmoista FOMO-meininkiä, mitä Destinissäkin on. Mutta sä voit aina skippaa seasonin aikana niin sen campaignin ja sä pääset suoraan siihen uuteen kontenttiin käsiksi. Ja siellä oli se kakkoskausi, oli se vampyyrikausi ja sieltä tuli vampyyrivoimat ja oli vampyyritarina, mutta sen mä valitettavasti missasin, koska mulla on ollut ihan hirveästi kaikkea tekemistä. Niin. Mutta kuitenkin se on tämmöistä niin kuin tarinallista, sitten tuodaan level cappiin, nostetaan ja luodaan jotain uusia dungeoneja sinne, niin aika tämmöistä perinteikästä, mikä nyt live service-peleistä on tullut aiemminkin tutuksi. No hyvä, niillä pallo rullaa jotenkuten järkevästi. Mä olin kuulevina, että niin kuin jengi oli ilmeisesti muutenkin ollut positiivisempi. Joo, tästä joo, musta tuntuu, että nyt itse asiassa player basekin on kasvanut aika paljon, kun peli tuli viimein Game Passiin. Totta. Eli tuntuu nyt siltä, että siellä on paljon enemmän jengiä kaupungeissa pyörii ja treidaa juttuja ja tälleen. Että ihan niin kuin positiivista pöhinää. Nonni. Mä voin mainita, mulla on läjää suorastaan bränäreitä pelejä, mitä on tullut pelattua. Mainitaan alkuun vaikka semmoinen yllärijulkaisu kuin Hades 2. Se tupsahti tuossa pari viikkoa sitten aika lailla ilman varoittamatta. Toki vielä vasta Early Accessiin sama juttu kävi siis ekan pelin kanssa, että siis tuotiin ensin varhaisjulkaistiin ja siinä sitten pidettiin kohtalaisen pitkään, kunnes lopulta sitten päätettiin, että okei, ehkä tämä on nyt hyvässä kuosissa. Ja se meni Supergiantin tämän kehittäjän osalta varsin hyvin, koska esimerkiksi Miika Lehtonen taisi aikoinaan pelaajalehdessä antaa pelille 10, ja mä olin myöhemmin mukana ajamassa sitä, että se saatiin ihan sinne vuoden pelin, taisi olla ykköslistalla ja muuta. Joo. Että Lehtonenhan itse asiassa tekee tuohon seuraavaan pelaajan ison katsauksen Hades 2 myös, että jatketaan sitten, että miten se hänenkin mielestä sitten on kehittynyt. Näinpä, mutta siis Supergiantille kuitenkin niin kuin Ekkos Hades oli hyvin iso peli asian suhteen, auttoi osittain varmasti se, että se tuli ulos pandemia-aikana, jolloin ihmiset istuivat kotona, niille on parempaakaan tekemistä, joten ne pystyy viimein huomaamaan, että ui vitsi, Supergiant Games muuten tekee aika hyviä pelejä. Sehän niin kuin Hades oli kuitenkin jo niiden neljäs peli,
Et jos ei ole aiemmin tuttua, niin aloittivat aikoinaan Bastionilla, joka oli semmoinen semisuoraviivainen, myöskin tuommoinen niin ylä 15 kuvattu toimintapeli. Siinä se erikoisin oli lähinnä just se kertoja, joka selitti sulle tapahtumia, ja sitten asiat meni ehkä välillä vähän hupsusti sen suhteen, mitä se kertoo ja muuta. Ja niin kuin tosi persoonallinen peli ja muuta, ja niin kuin hyvin mekaanisesti hyvin tehty, että se niin kuin näkyy hyvin se Supergiantin tausta jo siinä, että siellä on niin kuin, no, kokeneita kehittäjiä, mutta myös niin kuin mielenkiintoisia kehittäjiä, just niin kuin, että varsinkin tälleen mediapuolelta, niin kuin Greg Hassavin on ehkä meille niin kuin monille tuttu siinä, että vanha GameSpot-jäärä, jolla oli, sanoisinko, aika hyvä pelimaku, että se on niin kuin mies, joka niin kuin pelaa monipuolisesti hyvin mielenkiintoisia pelejä, on niin kuin selvästi Supergiantissa pystynyt ajamaan sitä, ja näkyy Bastionissa. Toinen peli, minkä ne teki, oli Transistor, mikä sitten oli siis jälleen ylhäältä kuvattu peli, mutta hyvin erilainen, että se oli semmoinen pseudotaktinen, melkein vuoropohjainen peli, mutta myös reaaliaikainen, mutta niin siis hyvin omalaatuinen, hyvin erityislaatuinen, ja jälleen kerronnallisesti myös tosi mielenkiintoinen tapa. Siinä oli päähenkilö, jolla ei ollut itse asiassa Bastionissakään päähenkilö ei puhunut, tuossa sillä Transistorissa niin hahmo ei puhunut juonellisista syistä, mutta sillä oli mukana miekka, joka myös toimii jälleen tämä kertojana, koska kertoja on myös aina niin kuin Supergiantin peleissä tärkeä osa. Niin kuin, kuitenkin koko ajan niin kuin näkyy, että niin kuin, jo niin kuin Bastionista asti niillä oli hyvin niin kuin selkeät raamit asioille. Ne tekee koko ajan hyvin erilaista, mutta silti tavallaan hyvin tuttuja asioita, koska sitten seurasi Pyre, mikä oli tarinavetoinen kuoleman jälkeinen urheilupeli. Hyvin outo ja härä juttu, mutta jälleen tarinavetoisuus, kerronta, semmoinen tietynlainen ylhäältä kuvattu toimintamekaniikka oli jälleen hyvin läsnä. Mutta hyvin niin kuin, aika pieni kehittäjä, niin paljon saanut paljon kehuja ja muuta, mutta ei koskaan niin kuin, kuitenkaan niin kuin, silleen erityisemmin lyönyt läpi ja niin kuin, pysty jatkaa toimintaansa hyvin, niin kuin, semmoista hyvin kestävää kehitystä. Mutta sitten tosiaan pandemian alla Hadeshan niin kuin, ihan räjähti. Tässä on ollut todella massiivinen hitti, osittain just pandemian takia, osittain myös siksi, että onhan se kuitenkin ollut myös samaan aikaan tosi kulminaatio siinä, mitä Supergiantti on tehnyt just, että toi, ne lähti tekemään roguelike-formaattia, niin ne pystyi tekemään tosi paljon silti omilla vahvuuksilla asioita, että se on toiminnallisesti tosi jämerästi, tosi monipuolisesti tehty peli, missä loistaa just kaikki Bastionissa ja Transistorissa nähdyt erikoisuudet ja monimuotoisuudet muuta, yhdistettynä sitten kaikkeen niin kuin niin kuin jänniin niin kuin mekaanisiin ratkaisuihin, mutta myös sitten siihen tarinan kerrontaan, että vaikka se niin kuin on semmoinen peli, missä siis sä vedät runia ja sä kuolet usein ja paljon palaat niin kuin alkuasettelmaan ja muuta, niin se tarina niin kuin eteni tuntuvasti luontavasti koko ajan eteenpäin ja se tuntui niin kuin hyvältä. Mm. Se oli mielenkiintoiset persoonalliset hahmot ja muuta, niin sen myötä käy järkeen, että ne lähtivät sitten tekemään sille jatko-osaa. Mulla mä oon henkilökohtaisesti ollut pettynyt siitä, että ne lähti tekemään jatko-osaa, koska Supergiantin erikoisuus on ollut se, että kaikki pelit on ollut erilaisia. Mutta toisaalta varmaan niin kuin ymmärtää sen, että se oli, ykkös Hades oli niin massiivinen tapaus niillä. Että se on joo, niin sehän se. Että siis, et sä voi käytännössä sanoa ei siinä vaiheessa, että se on niin kuin jälleen tuo vakautta. Mutta jälleen sä voit myös sellainen olla kuitenkin Supergiantin suhteen varma siitä, että ne tulee tekemään jotain semi-mielenkiintoista sen kanssa, ja Hades-kahden suhteen se on aika lailla pitänyt paikkaansa. Tosiaan Early Accessissa se on ulkona, siinä ei tietenkään siis ole kaikkia sisältöä, ei täyttä loppua, ja siellä niin kuin muutamissa osuuksissa näkee, että okei, tänne tulee lisää asioita ja muuta, mutta se on edelleen hyvin menevä tuollainen, eli toiminnallista roguelikea, jossa siis sä lähdet runille, sä koetat pysyä hengissä mahdollisimman pitkään, ehkä jopa viestän lopussa bossi, mutta mikään näistä ei kuitenkaan lopulta loppu, vaan ne jopa varhainen kuolema vie asioita eteenpäin, koko ajan tarina kulkee, se on koko ajan hirveellä ja persoonallisia hahmoja, että keskeisesti kuitenkin niinkin tarinavetoinen kuin tämä on, niin missään vaiheessa peli ei jaarittele sulle, se on koko ajan silleen, okei, tässä on kaksi uutta asiaa, sitten vaan mennään eteenpäin ja muuta, että se koko ajan kulkee näpsäkästi, koko ajan tulee kaikkia pientä sälää, tulee mukaan, ja niin kuin ne on tosi hyvin hallinnut tuossa se, ja niin kuin se, mikä niin kuin Hades 2 on lopulta erilaista Hades 1, on lähinnä se, että se tuntuu enemmän semmoiselta variaatiolta melkeinpä ykköshaadeksesta, missä on sitten välillä tuotu vähän erilaisia yksittäisiä asioita lisää, niin kuin päähenkilö, se pelaaminen toimii vähän eri tavalla, että siinä missä alkuerässä pelissä on tämä Zagreus, niin se esimerkiksi se, miten se väistää, toimii eri lailla kuin miten tämä uusi hahmo Melinoe toimii. Että niin kuin Zagreusissa on ollut sama, että sulla on käytännössä tämmöinen perus dash, eli sä syöksyt aika paljon niin kuin vihollisten hyökkäyksen läpi ja muuta. Niin Melinoella on se, että se on yksittäinen semmoinen dash, mutta sen jälkeen keskeisintä on se, että sä pystyt jatkamaan semmoista juoksuliikettä siitä. Käytännössä niin kuin, silloin on enemmän kyse sen niin kuin liikevoiman hallitsemisesta ja vastaavasti sitten se
se liikevoiman hallitseminen on myös semmoinen, mihin sitten kerät erilaisia upgradeja ja muuta. Et sitä myötä se hallitseminen, se pelaaminen muuttuu jo yllättävän erilaiseksi. Sitten sillä on lopulta omat hyvin omalla tavallaan toimivat aseet, mitä sä voit ottaa, ja myös kanssa se, että tulla niin kuin mana-järjestelmä käytännössä tässä, että sä käytännössä boostaat sun erilaisia hyökkäyksiä sen myötä, vaikka se niin kuin, kun sä niin kuin otat sen pelin käteen, se mietit, okei, tämä tuntuu haadekselta, mutta sitten kun sä alat niin kuin miettiä niitä nyansseja ja muuta, niin sä lopulta pelaat sitä hyvin eri tavalla. Se peli on paljon niin kuin tosi täynnä tuommoisia asioita, just niin kuin, että eri alueiden rakenteet vähän niin kuin muuttuu. Niissä on erilaisia pieniä lisätvistejä, mitä ei aiemmin ollut, että jotkut on vähän laaja-alaisempia tai muuten vähän erityisempiä. Vastaavat iso kanssa tässä on se, että sen sijaan, että sulla on tämmöinen yksi NS-läpäisyrani-tyyppi, mitä sä lähdet tekemään, niin sä voit itse asiassa lähteä kahteenkin eri NS-seikkailuun tehdä siinä samanaikaisesti ja muuta. Niin kuin semmoinen tosi tavallaan hyvin iteratiivinen peli, mutta siinä myös näkee kyllä kanssa se, että esimerkiksi niin kuin tätä jatkossa on väännetty 3 vuotta ja niillä on niin kuin kaikki tämä osaamispohja niin kuin jo valmiina tässä, niin on tosi, tosi vaan siis vetovoimainen edelleen kaikin puolin. Ja niin kuin, vaikka se niin kuin ei ole valmis, niin se ei niin kuin esimerkiksi niin kuin tunnu keskeneräiseltä muuten kuin niissä vaiheissa, että hops, mä oon nyt pelannut liikaa tätä ja mennyt ihan liian pitkälle tässä yhdessä kohdassa, että pitää sillä saralla odottaa, mutta muuten siis vaan tosi, tosi toimiva paketti ollut jo nyt niin kuin tässä vaiheessa. Nehän niin kuin on sanonut, että se Early Access kestää ainakin tämän vuoden loppuun. Niillä ei niin kuin ole välttämättä niin kuin ihan mahdottomasti enää tehtävää, ja eikä siinä, koska tuossa on periaatteessa sisällöllisesti on tavallaan jo isompi peli kuin mitä eka Hades oli. Mutta kuitenkin niin kuin, että varmaan vuosi kuitenkin vielä ehkä vähän vajaa, niin sitten tulee sit se vielä valmiimpi paketti, mikä on sitten aina vain iso. Mutta käytännössä se, että se on hyvin paljon lisää Hadesta, mikä on varmasti se niin kuin tärkein monille. Ei välttämättä tärkein mulle, mutta tärkein pääosalle muulle pelaavalle yleisölle, plus sitten, että siinä on vähän niin kuin erilaisia twistejä, niin se on jo aika hyvin syystäkin lunastanut paikkansa jo esimerkiksi niin kuin alkuvuoden niin kuin yhtenä, niin kuin, ei nyt kaikkien pelatuimpana, mutta yhtenä kuitenkin puhutuimpana pelatumpana pelinä. Joo. Ah, sit hiljaisuus. Mä jäin katsomaan, mitä linkkejä toi Niklas tuota laittelee, mutta tota, joo. Palataan siihen vähän myöhemmin. Puhutaan pelätkin pelatuista. Jahas, jahas. Oliko tuossa Jannella jotain Dead by Daylight-asiaa? Koska siellä maailmassa tapahtuu. Mä mainitsin lyhyesti, se oli vaan mielenkiintoinen käänne, mitä siitä tuli siihen peliin. Tätä ei oikeastaan pelattua vielä, koska tää on vasta tulossa, mutta tuota... Niillähän aina, että niillä on nämä lisenssit ja crossoverit on niin kuin tullut koko ajan isommaksi osaksi. Niillä on hirveästi sitä Resident Evilia ja muuta. Niin nyt ne kaksi yllätys crossoveria. Ensinnäkin ihmiset vinku siis ihan älyttömän kauan, että ne tois peliin tota, Stranger Thingsista sen Vecnan pahikseksi. Koska tota, no, se on Stranger Things ja niillä oli se Demogorgon jo siellä. Ne teki tämmöisen ihme trollausliikkeen sit sen sijasta, että et, tota, sinne tulee Vecna, mutta se on Dungeons and Dragonsin OG Vecna, eli se niinku, semmoinen paha velho, kirjaimellisesti paha velho, jossa, joka tuo mukanaan semmoisen dungeon-kentän, jossa on mimikkejä ja tämmöisiä kirstuja ja keräillään maagisia esineitä ja se heittää erilaisia loitsuja. Se on aika niinku crazy näköinen, ihan rehellisesti sanottuna, se tulee nyt tossa seuraavaksi. Ja sitten ne paljasti myös, että niillä on tulossa Castlevania, eli ilmeisesti Dracula tulee sitten olemaan niinku seuraava killeri. Et ne menee nyt yhtäkkiä niinku paljon enemmän tuollaiseen niinku pelisuuntaan, ja ne alkaa vähän luopua siitä semmoisesta, että okei, meillä on enemmän näitä slasher-killereitä ja tämmöisiä niinku uskottavia pahiksia, vaan nyt mennään, niinku, että sieltä voi tulla ihan mitä tahansa seuraavaksi, mikä on mun mielestä ihan hyvä suunta. Kuulostaa sieltä, että meidän pitäisi pelastaa. No niin. Niin, pitkästä aikaa. Kyllä. Tulee tasolle hirveä kärsimys tietysti. Tuossa on kiva myös nähdä just tota, että vaikka Konami on nyt ollut aika niinku tommosessa, sanotaan nyt tommosessa taukotilassa ja vähän niinku tekee noita paluun, niin just edes tällä tavalla niinku just noita. Ne on tajunnut, että voi lisenssoida asioita eteenpäin. Castlevaniahan oli myös niin tuossa toisessa hyvin ajankohtaisessa pelissä myös esillä.
Joo, mun piti mainita tästä, eli kun mä pelasin sitä V-Risingia, niin siihen tuli nyt julkaisussa, se meni Early Accessista nyt pois, ja sitten siihen tuli kaikenlaista julkaisussa iso pätsi, mikä paransi paljon sitä peliä. Mutta siihen tuli myös Castlevania DLC niin kuin virallisesti, eli siellä on nyt vastustajana Simon Belmont muun muassa, ja sä voit sisustaa Castlevania teemaisesti sun linnan ja kaikenlaisilla Castlevania jutuilla, tauluilla ja patsailla ja muuta, ja Draculan throne ja muuta, ja sitten siellä on semmoinen music box nykyään, mistä voi soittaa musiikkia, niin sinne lisättiin kaksi Castlevania biisikoveria myöskin, eli sitten siellä soitetaan kuuluisa Bloody Tearsia ja muuta. Joo, hyvin samaa henkeä kuin, että niinku Dead Cellsa yhdessä vaiheessa Castlevania lisäri ja tuolla niinku täällä Vampire Survivorsissa hiljattain tuli Contraa ja muuta. Et niinku tosi paljon just tuommoista, että Konami on vaan, joku Konamilla on tajunnut, että hei, me voidaan lisenssoida näitä asioita. Ei, ei me ole pakko itse tehdä näitä pelejä, me voidaan pistää kaikkien muiden peleihin nämä meidän tyypit. Miksi kehittää itse pelejä, kun nämä vaan voi olla? Vaikka kyllähän sieltä tuli sitten tämä Way Forward, niin tämä kehittämä kontrakit tuossa yhdessä vaiheessa, joka tuntuu kyllä unohtuneen maailmalta aika nopeasti sen jälkeen. Joo, mutta onhan tuo sellainen hyvä tapa, että noin sä varmistat, että kaikki on vähän tietoisia, että Castlevania on kehissä. Jos se näkyy yhtäkkiä joka paikassa, vaikka sä et itse edes olisi kiinnostunut, niin sitten ehkä alat miettiä. Ja siis, niin se vähintään petaa edes potentiaalia siitä, että hei, jos vaikka kun nyt on jotenkin yrittänyt esimerkiksi Silent Hillia tuoda takaisin, ei välttämättä onnistuneesti, mutta jos siellä on sitten sen myötä varmistauduttu myös siihen, että okei, pitäisikö meidän tuoda Castlevania esiin ja nyt kun vielä pohjaa noilla lisenssoinneilla ja muuta, niin ehkä joku siellä. No ehkä meidän pitäisi jo vähintään ulkoistaa jollekin uuden Castlevania-pelin kehittäminen. Niin. Koska Kelan me ollaan, eletään maailmassa, niin mikä on uusin Castlevania-peli, mikä me ollaan edes saatu? Oliko sekin joku Shadow 2 varmaan. Niille lasketaan jotain, varmaan jotain mobiilihässäkkiä on jossain ollut tai muuta, mutta niin kuin Kelan, me eletään niin maailmassa, niin, Kelan, me eletään maailmassa, missä niin kuin Castlevania ei ole vain läsnä. Niin, no siis Bloodstained hän on olemassa, mutta se on tavallaan melkein lähinnä. Kuitenkin me eletään ajassa, missä Metroidvaniat on alati oleva asia, ja Konami ei ole tehnyt uutta Castlevaniaa aikoihin. Niin kuin no se sääli kyllä kieltämättä, joo. Mutta ehkä ne nyt alkaa havahtumaan, mutta se on sitten myös, että löytää sen niin kuin oikean partnerin siihen, niin se on aika varmasti iso juttu. Että Way Forwardkin, niin siis vaikka se Contra oli käsittääkseni ihan ok, niin ei se nyt silti mikään niin kuin paras peli ollut käsittääkseni, en itse testannut sitä vaikka etäisesti kiinnostikin, mutta Konamilla on myös just se, että nyt tällä hetkellä ne iskee niitä vähän minne sattuukin myös osittain niitä lisenssejä, että se sitten katsotaan, että mihin kun heittää spagetit seinään, niin mihin, miten se jää siihen kiinni, että katsoa, että miten käy muun muassa Metal Gear Deltaan sitten, kun se tulee, että sehän nyt on osittain ulkoistettu käsittääkseni, että se on jonkunlainen Konami oma tiimi tekemässä sitä, ja sitten se on sillä Virtuoksella sitten suurimmilta osin kuitenkin ulkoistettu. Niin. Se on sitten varmaan se ensimmäinen suunnan näyttää Silent Hill 2 remakein ohella, että miten hommat oikeasti toimii. Näinpä. Oliko muita ajatuksia V-Risingista tai Dead by Daylightista? No ei nyt tässä. Voin vähintään pikaisesti mainita myös parista muusta tuoreesta nimikkeestä. Yksi on siinä mielessä ajankohta, että pelkästään ilmestyy perjantaina, eli tämän oikeastaan, mä en muista, että se tulee perjantaina, mutta se tuleekin itse asiassa nyt tänään, kun tätä nauhoitetaan. Pape Mape Ville. Totta. Pape Mape Ville, se on hyvä peli. Eli Paper Mario The Thousand Year Door Switchille. GameCube-klassikko. 20 vuoden takaa. Niin siis tämä on just tämä, että niinku 20 vuoden takaa, että mulla on nyt tullut tosi paljon nyt näitä, että tässä on tämä peli, mitä ajattelit, että oli 20 tai 10 vuotta sitten, sit se on paljon tuorempi peli kuin se, kun sun mielikuvassa on tällä hetkellä, niin en mä kyllä jotenkin ajattele, että Paper Mario ja GameCube 20-vuotiaaksi vielä, mutta se on se ikääntymisen juttu. Mutta mainio peli silloin aikanaan, mä en ole sitä uutta versioa vielä päässyt testaamaan, mutta sehän sitä nyt ennakkoonkin pääsit, mutta siis todella vaikutusvaltainen ja omaleimainen japanilaisroolipeli, joka jopa siinä määrin, että Nintendo itsessäänkin alkoi etääntymään siitä. No se joo, että sehän on semmoinen, niin kuin edustaa sitä Nintendon outoa aikaa, kekseliästä luovaa aikaa, milloin muun muassa, totta kai GameCubella nähtiin paljon tämmöisiä mielenkiintoisia kokeiluja, kuten Metroid Prime esimerkiksi aikanaan, niin, mutta se just, että miten se lähestyy
koko Nintendo- tai Mario-universumi, että se ei ottanut itteensä super vakavasti, teki viittauksia asioihin, jotka niin kuin ei uskoisi välttämättä, että Nintendo tekisi edes tai edes osaisi kiinnittää huomioon, varsinkaan niin kuin Marion puitteissa, että ehkä jossain muissa. Tai haluaisi noterata. Just semmoinen, että niinku se onhan se kohtuuturvallinen tavallaan niinku miettiä, mitä se vitsailee, mutta silti niinku sä mietit Nintendoa tälleen hyvin perheystävällisenä ja brändikeskeisenä tarkkana, brändin suhteen tarkkana yhtiönä, niin se tuntuu paljon vapautuneemmalta peliltä siihen nähden. Mm. Ja se oli myös yksi niitä pelejä, mikä on tietyllä tavalla niinku oli aikaansa edellä, kun se on kuitenkin semmoinen meta meininki, mikä on nykyään sitten aika vähän, ehkä jopa kulunuttakin, niin se oli silloin aika uutta. Ei, muistelisin, kun itse sitä silloin pelasin, niin nyt vähän ajattelin, että ei tällaista, ihan tällaista ole kyllä aiemmin ollut. Et jotain pieniä varpaita uitettu siellä. Ja just ylipäätään se, että kun aina valitettiin tietty, tai tietyt piirit aina valitti siitä, että japanilaisen roolipelien vuoropohjaiset taistelut oli vaan sitä pelkkää valikkomeininkiä, niin just sitä, että tuotiin niihin hyökkäyksiin sitä niin kuin minipelimäisyyttä ja reaktioita, ja se vielä niin kuin oikeasti tuntui semmoiselta mukavalla tavalla peliltä, niin se oli mun mielestä niin kuin aikanaan tosi iso ja makea juttu. Ja muun muassa niin kuin jatkokehitetty. Paper Mario-sarja itsessähän on mennyt niin kuin vähän miten sattuu. Hyvin niin miten sattuu. Tyylillisesti, mutta mä itse ehkä miellän niin kuin just nämä Mario ja Luigi-roolipelit, mitä on ollut taskukonsoleilla, niin mä oon ehkä mieltänyt ne enemmänkin niin kuin tämän Paper Marion henkisiksi perillisiksi, koska siellä on just myös sitä samantyylistä niin kuin nokkeluutta niissä hyökkäyksissä, että ne on semmoisia minipelimäisempiä ja se on vuoropohjaisempaa. Grafiikkatyyli toki on sitten erilainen, mutta pelillisesti se on ehkä sitten lähimpänä. Mutta tosiaan, joo, sä oot sitä uudempaa versioa testaillut ja edelleen ilmeisesti pitää pintansa ja on ainakin graafisesti ehostunut, mutta ei välttämättä muilla tavoin. Siis ehkä paras, mitä mä voin sanoa siitä, on se, että jos sä et niin kuin edes tiedä, että tää on 20 vuotta vanha peli ja sä lähdet pelaamaan sitä, niin et sä välttämättä edes kauheasti ajattele, että se on 20 vuotta vanha peli moninkaan paikoin. Että se on sama juttu, mikä on siis, oli aika lailla tuossa Metroid Primein hiljattaisessa remasteredissä, että se on tavallaan uudelleen ehostettu, uudelleen julkaisu, osittain varmaan uudelleen rakennettu, mutta se ei ole siis mikään täysin alusta alkaen tehty uusia versio tai muuta, vaan se on hyvin uskollinen paketti alkuperäiselle peleille. Keskeistä on se, että se niinku puitteita on viilattu sille, että hei, tämä näyttää modernimmalta peliltä, että tämä asiat on vähän skarpimman näköisiä, valikot on sujuvampia, vähän niin kuin muuta niin kuin yksityiskohtia viilattu ja muuta, mutta siis, et se käytännössä näyttää siltä, mitä monien mielessä varmasti niin kuin Paper Mario niin kuin Thousand Year Doors aikoinaan näytti, ja jos ne ei ole pelannut pitkään aikaan, niin se, miten se on hahmottunut mielessä, niin varmaan niin kuin, monet varmaan, jotka niin kuin aikoinaankin pelasivat, niin vaan totta, että tämä näyttää ihan samat kuin se alkuperäinen. Totuus on, siis joo, mä katsoin silloin, kun se traileri tuli se ensimmäinen, mä katsoin, että tämä on vaan niin kuin periaatteessa resolaatio-upgrade, mutta sitten rupesi katsoa niitä niin kuin vertailua, niin että hei, nyt kiden, on tämä niin kuin siinä mielessä remake niin kuin graafisesti. Mutta se on just se, että siis se keskittyy puhtaasti lähinnä tuommoiseen visuaaliseen juttuun, mikä osaltaan kuitenkin myös kertoo niin kuin siitä, että mitä sille, millainen se muuten pääpeli on, koska siis Paper Mario The Thousand Year Door on edelleen huikea videopeli, hyvin esimerkillisesti kehitetty tapaus, joka niin kuin on hauska, viihdyttävää. Siis vaan ylipäätään tosi siisti videopeli pelata. Niin kuin monella niin kuin tavalla, miten se toimii ja muuta, niin siis se on vaan ollut tosi ajaton kaikin puolin. Niin kuin miettii, miten niin kuin jotenkin just vaikka niin kuin japanilaiset roolipelit on kehittynyt erilaisiin suuntaan, toiminnallisempaan suuntaan, miten niin kuin ylipäätään niin kuin no, miten maailman menot menee ja muuta, niin kaikin puolin toi peli vaan niin kuin tuntuu siltä, että se olisi niin kuin yhtä hyvin voitu kehittää käytännössä tänä vuonna. Niin kuin isoimmat merkit siitä, että se saapui 20 vuotta sitten, oli se, että siellä on pari Game Boy Advance-viittausta. Se on niin kuin se, mikä päivää sen eniten. Muuten se on niin kuin siis käy hyvin paljon modernista videopelistä, enkä mä puhu vaan siitä, että se niin kuin toimii hyvin, vaan siis oikeasti niin kuin se käsikirjoituksen laatu, se ylipäänsä niin kuin se yllätyksellisyys, kaikki muu, niin siis se on vaan siis tosi miellyttävä, viihdyttävä, veikeä peli, joka niin kuin, siis isoimmat vanhentumisen merkit on lähinnä muutamat semmoiset niin kuin sä välillä muutamia alueita kierrät vähän turhaan paljon ja niin kuin muutamia yksityiskohtia jo hiottu tavalla, mitä ehkä tänä päivänä katsottaisiin tarkemmin, mutta muuten siis se on niin vaan siis
moderni, ilahduttava roolipeli, ja just kuitenkin niin kuin tavallaan semmoisista unohtuneista välistä, että just niin kuin, että se että niinkin yksinkertainen japanilainen roolipeli, kun se tavallaan onkin, niin se yksinkertaisuus on tosi lumoava, ja sitkin saadaan tosi paljon irti ja muuta, että siis niin kuin, että osaltaan just se, että, niin kuin se, että se on uudelleen julkaisu, missä on lähinnä vähän viilattu ulkoasua. Se ei kerro välttämättä edes niin kuin mistään Nintendo-laiskuudesta, vaan niin kuin siitä yksinkertaisesta luotosta ja ymmärryksestä. Että me voidaan vaan laittaa tämä peli ulos, ja tämä on niin kuin vuoden parhaimpia pelijulkaisuja, koska siis Paper Mario on edelleen Thousand Year Door on huikea videopeli. Joo, ja siis sen verran myös vielä haluan siitä sanoa, että se myös edustaa siinäkin mielessä sitä niin kuin hullua luovaa Nintendo, että kun nythän niin kuin on nimenomaan Marion maailmaa yritetty niin kuin viedä semmoiseen hyvin niin kuin tiettyyn kaavaan standardisoituun, ei voi esitellä uusia hahmojakaan välttämättä. Ja sä kohtaat hupsusti puhuvan Goomba, niin se silti näyttää perus Goombalta, siinä ei ole mitään erikoista. Kun taas tossa niin kuin se, että sä näet perus Goomban, on niin kuin kyllä, että oho, toi näyttää normaalta, kaikki muuta näyttää ihan oudoilta ja muuta, ja näillä on outo persoonallisuus ja muuta. Joo, että se niin kuin kertoo siitä just, että se on niin kuin suunta, mikä niin kuin selkeästi toimii edelleen, ja sitä olisi hienoa, jos Nintendo nyt lähtisi niin kuin tämän ja myös Super Mario RPG, eli sen ihan ensimmäisen Mario-roolipelin linjalla jatkaisi nyt näille tälle, kun se nyt on ollut vähän tuommoista tietynlaista varman päälle pelaamista niin kuin viimeiset vuodet, niin toivottavasti tämä nyt sitten ottaisi vähän tästä sitten mallia jatkossakin. Mm. Mä sanon tähän väliin, mä tykkään ihan pipona alkuperäisestä Thousand Year Doorista. On ehkä mun lemppari Mario-peli koskaan, koska se on vaan niin outo. Mm-hmm. Se on outo, mutta niitä silleen tosi terävällä tavalla vielä just, että siis se on... Niin se on siis, se on vähän niin kuin Nintendo olisi tehnyt semmoisen niin kuin indie-pelin yhtään. Mm-hmm. Se, siinä on semmoista fiilistä. Se ei ole yhtään semmoinen niin kuin turvallisen oloinen, vaan se tuntuu, että ne voi sanoa ihan mitä tahansa siinä. Et joka kohtaus on aina silleen, että okei, nyt ne meni tuonne, okei. Ja tänä päivänä siinä on jo se, että kun sä siis alat pelaamaan sitä, yksi ensimmäisiä asioita, minkä sä näet siinä, on hirttosilmukka, niin sun tulee heti semmoinen niin kuin outo fiilis. Hetki, tää on Nintendo-peliä, eka, niin kuin, Nintendo Mario-peliä, niin miksi mä näen hirttosilmukan tästä? Tää nyt ei toimi mun aivoissa niin kuin modernissa yhteydessä ja muuta. Ja se hirttosilmukka vaan on siellä, sillä ei edes tyyliin tehdä edes kerronnalle sitten, mitä se vaan on siellä. Niin, ja siis Mario on vaan siis brändinä niin silleen sanitoitu nykyään, että ne on varmaan kattonut, että ei ole varaa tehdä mitään crazy, että ei kärsi tuota. Niin. Siinä mielessä tuo on vähän semmoinen plastronto. Crazy past. Tämä on mulla jotenkin myös niin kertovaa, että Janne Pyykkönen kehuu Mario ja Nintendo-peliä, se on pelannut jopa sen. Mikä niin voisi olla pelaajakästissä niin semmoinen ultimate chef kiss niin Nintendo-pelille? Niin, no siis se on vaan... Kyllä mä niin kuin tykkään Marioista silloin, kun mä niitä pelaan. Mä en vaan yleensä ajaudu pelaamaan niitä. Et mä oon pelannut niitä vanhoja sivulta kuvattuja eniten just semmoista niin kuin tosi old schoolia. Ja sit mä jotenkin, mä en ikinä päässyt siihen 3D-junaan. Senkin takia ehkä toi sivulta kuvattu Paper Mario, niin jotenkin se vaan... Mulle Mario on kuvattu sivulta, vaan niin jotenkin jäärätään sun. Ja sekin, mikä pitää niin kuin alleviivata, tuli toi sivulta kuvattu maininta, toi on siis äärimmäisen pelimäinen, siis siinä on paljon dialogia, se on myös äärimmäisen pelimäinen peli, että siinä on just, että se on niin kuin tavallaan vähän sivulta kuvattu juttu, mutta sulla on koko ajan jotain interaktiivisuutta, niin kuin salaisuuksia, mitä löytää. Se Mario saa koko ajan tosi niin kuin Zelda-maisesti uusia kykyjä, mikä tarkoittaa sitä, että sä niin kuin haluat pyöriä samalla alueella uudelleen, koska sä löydät koko ajan jotain uutta ja kaikkea. Että se on niin kuin kaikin puolin vaan niin kuin tosi esimerkillinen peli siinä, missä niin kuin koko ajan vaan jotain jännittävää, yllättävää. Eli tämä tarkoittaa, että kaikki, jotka kuuntelee, niin pitäisi mennä ostamaan sen Switchille, jotta Nintendo saa sen viesti, että Crazy Mario on se, mitä me halutaan. Hyvin pitkälti selvästi. Jotakuinkin. Kyllä. Bränäriydestä voidaan mainita vielä sen, että tämän viikon ilmestyneistä peleistä mä olen pelannut myös Hellblade 2. Ja se on ollut vähän enemmän mielipiteitä jakavampi tapaus, tosin odotetusti sitä, koska Hellblade oli... Se on, aikoinaan se oli Ninja Theorylle aika tämmöinen hyvin, ja Sweet hyppii siellä taustalla. Hellblade oli aikoinaan Ninja Theorylle tälle kehittäjälle vähän ykkösosa, siis tämmöinen hyvin tämmöinen kokeellinen projekti, hyvin tämmöinen, se oli niiden, kun ne kyllästyi julkaisijoiden kanssa tekemään bisnestä, ne lähti tekemään omaa peliään, käytännössä tekivät itsestään puhtaan indie-kehittäjään, ja ne tekivät sen tavalla, millä ne lähti tekemään hyvin niin kuin, tavallaan hyvin taideprojektia käytännössä.
Että aika nopeasti Microsoft sitten osti ne ja muuta, niin mä olin jopa vähän yllättynyt siitä, että Hellblade 2 on sitten tulossa ylipäätään, koska se oli ylipäätään niin tosi taiteellinen, niin kuin tosi taideprojektin oloinen, ja se, että yhtäkkiä niin Microsoftin alaisuudessa tehdään kakkososaa, niin oli yllättävää. Ja se, mikä tuossa on kuitenkin on, että niin kuin Hellblade 2 jatkaa aika lailla tyylillisesti vastaavaa pohjaa, mitä Hellblade 1 teki ja sen myötä. Varmasti jakaa jo siltä pohjalta jonkun verran ajatuksia, koska siinä on kuitenkin kanssa se, että se, millaisia pelejä Ninja Theorylta odottaa tänä päivänä, voi vähän vaihdella, koska se on kehittäjä, joka tavallaan tykkää kokeilla vähän erilaisia asioita, ja ihmiset on sen myötä saattanut tykästyä vähän erilaisia asioita mulle, niin kuin ehkä kuitenkin niin kuin se niiden Devil May Cry oli se, niin kuin se iskevin asia, minkä ne aikoinaan teki, koska se oli niin kuin toiminnallisesti tosi jännä, ja niin kuin se tarina oli siinä ehkä vähän sivustalla. Mutta tossakin niinku sitten on just se, että Hellbladeissa on just se, että ne, se tietynlainen kokeellisuus ja kunnianhimo kyllä ainakin loistaa, että on niinku, mitä niinku, mistä niinku kaikki tuntuu olevan samaa mieltä on se, että on niinku yksi ihan vaan huikean näköinen peli, että siis teknisesti ihan todella lumoava ja siis näyttää vaan uskomattoman hyvältä ja siihen on sitten nojattu vahvasti, että se on myös hyvin paljon niinku sitä teknistä fiilistelyä hyvin paljon, että se sitten mikä niinku on jakanut kansaa paljon on lähinnä se, että videopelinä siinä ei ole kauheasti mitään niin kuin konkreettista interaktiivisuutta ja muuta, tuntuu, että se on vähän niin kuin jäänyt niin kuin ykkösestäkin ehkä vielä jopa vähän niin kuin taaemmaksi ja muuta, että ne niin kuin Ninja Theoryn kiinnostukset tuntuu alkaa olemaan enemmän siellä visuaalisessa tarinankerronnassa tällä hetkellä niin kuin tuolla pelillisellä puolella, että se on ollut aika lailla tuommoinen se kriittinen jakaja tuossa. Lähden mä haluan nostaa ton niin kuin tolleen esille, koska se antaa mulle mahdollisuuden mainita pikaisesti yksi hiljattain ilmestynyt indie-peli, joka nimenomaan on mun mielestä ollut esimerkillinen tapaus siinä, miten pelaamista ja tuommoista niin kuin visuaalista tarinankerrontaa sidotaan yhteen. Kyseessä on peli nimeltä Indica, mikä on siis nunnaseikkailu. Sä pelaat nunnalla, jonka korvaan koko ajan supisee erinäisiä kerronnallisia asioita paholainen itse. Se ei siitä niinkään välitässä elää elämäänsä, koittaa elää parhaansa mukaan, mutta sieltä, koska kun paholainen puhuu sulle, niin asioita tapahtuu ja sen myötä se johtaa erinäisiin seikkailuihin ja tapahtumiin. Ja se on hyvin erikoislaatuinen peli, hyvin erikoinen, mutta se, mikä se tekee vahvasti, on se, että se ei ole pelkästään sitä kuitenkaan audiovisuaalista kerrontaa, vaan siinä niin kuin toi. Siis se on pelillisesti tosi mielenkiintoinen, ei pelkästään sen takia, että se on niin kuin välttämättä pelillisesti mielenkiintoisia mekaniikkoja, vaan se, miten se niin kuin ottaa ne käsittelee, miten niin kuin, mitä jollain pisteiden keräämisellä ja laatikoiden työntämisellä on merkitystä ja muuta. Niillä on oikeasti tarinankerronnallinen funktio ja vastaava. Ja se, niin kuin, se, että ne oli niin kuin nimenomaan, se on ennen kaikkea videopeli kaikin puolin. Se oli niin kuin tosi siistiä nähdä, miten oivaltavaa se tuntui niin kuin pelitarinankerronnan kannalta ja minkä takia vähän niin kuin toi Hellbladen nimenomaan se etääntyminen siitä interaktiivisuudesta nousi mulla tosi vahvasti esille. Tällä hetkellä siis sanoin, että jos kiinnostaa kiinnostava pelillinen tarinankerronta, niin Indicaa kannattaa pitää silmällä. Mä en myöskään niin kuin muutenkaan alleviannut tarpeeksi, vaan myös sitä, miten outo ja absurdi peli se on, koska siis se on tosiaan se on nunnaseikkailu, mikä on yllättävän videopelimäinen. Mutta samalla yllättävän semmoinen niin kuin tosi niin kuin tommoinen fotorealistinen ja tavallaan paikoin yllättävän maanläheinen, mutta sen myötä sitten kun se lähtee lentoon, niin se lähtee lentoon. Eli pari pikaista mainintaa noista kahdesta. En tiedä miten järkeen noin mun höpinät kävi, mutta tuli paha vaan mieleen ilmasta. Ja Indica on hyvä bändi kanssa. Nonni, sekin vielä. Joo, se oli yllätysliike, mutta. Joo, mut myytiin nyt ainakin tähän peliin. Nyt. Jees, mä veikkaan, että niin kuin Janne voisi ehkä löytää jotain Indicasta kyllä, että siis se on. Mä katsoin sen trailerin, kun sä puhuit tässä ja oli silleen, että mitä helvetti. Ja tää on, joo, okei, okay, sold. Hyvä. Uhu. Mut siis tää on se, tästä mä haluan kuulla. Tää on se, tiedätkö, tää hyvää indie crazyyttä, mihin AAA ei pysty, koska ne on niin kalkkiutunut. Ja tässä on taustalla kanssa, että se on niin kuin alun perin, siis on venäläinen tekijätiimi, mutta totta kai ne venäläiset joutuu lähteä karkuun Venäjältä, koska asioita on tapahtunut, niin se on myös vielä se taustana, että ne ei siis ole enää Venäjällä, vaan ne ovat suosiolla lähteneet pois sieltä viimeistelläkseen pelinsä. Onko ne taas sitten Kyproksella? Niin kaikki sit enää on Kazakstanissa. Okei, okay, no se on uskottavampi vaihtoehto.
Joo, ja siis, se, ja siis koko homma on kanssa ylipäätänsä just muun muassa siis protestanttisen kirkon rooli Venäjällä on asia, mikä ehkä jossain määrin saa vähän niin kuin kritiikkiä Intikan no. kautta. All right. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mm. Hyvä. Mielikö meillä on jotain hyvää? Sori, mä mutetan taas itteni. Mä tuossa jo katselin kelloa, että mun on varmaan pakko kohta rupeaa lähteä, me purkitetaan, mutta onko meillä vielä jotain? Oliko meillä no, pikaiset kysymykset, mihin meillä on pikaiset vastata? Kysymykset tähän vielä päätökseen, niin saadaan sitä hyvää meidän kuuntelijoille. Lähdetään liikkeelle, tää on sitten valmiina. Anna pala. Holma laittaa seuraavanlaista. Oletteko seuranneet videoesseisti ja machinima-taiteilija Ross Scottin kunnianhimoista yleisökanneprojektia sulkeutumassa olevan The Crew-pelin pelastamiseksi? Scottin aikeena on riitauttaa etenkin Euroopan unionin jäsenmaiden sekä Brasilian tuomioistuimessa videopelin omistusta sekä tuen jälkeistä pelattavuutta koskevat ehdot. Mitä itse olette mieltä pelien nykymuotoisista omistus- ja käyttöehdoista? Seurasin hyvin pinnallisesti tätä, mutta epäilemättä en jaksa olla kauhean surullinen, jos joku riitauttaa jotain tuomioistuimessa. Tiedätkö, näinä aikoina. It is the days. Go wild, mies. Anna mennä. Ehkä tämä on semmoinen asia, johon pitää jossain vaiheessa paneutua. Etenee ja mitä se sitten lopulta aiheuttaa myös. Ja sen enemmän tässä on se, että siis lähinnä kerran huomiota just siinä, että, niin kuin, että totta kai sympateeraan niin kuin pyrkimyksen ajatuksista, jotka on tämän taustalla ja muuta, koska pelit on just varsinkin omistuksien suhteen ehdossa paikassa, koska miten paljon me lopulta enää omistetaan yhtään mitään, varsinkin jos peli on online-kykkyksinä, vaikka olisikin mitä yksin peli muuta ja vastaavaa, että omistussuhteet ja muut on ehdossa paikassa ja periaatteessa hyvä, että joku ajaa tuommoista, että mä en toki tiedä, miten niin kuin et jokin niin kuin joukko kannattaa ja muuta, että sitä kautta on yritetty hakea vähän vauhtia ja resursseja siihen ja muuta, mutta on kuitenkin osaltaan varmasti omanlaisensa. Hyvä, että kun oikeuden kanssa diilataan, niin omaa ylämäkinsä taistella anyway. Hyvä, että joku jossain määrin vähintään niin kuin se, että nostetaan asiaa esille, on hyvin oleellista ja tärkeää, vaikka niin kuin lopputulos ei tässä lopulta niin kuin johtaisikaan heti konkreettisesti mihinkään. Joo, kyllä. Nykyäänhän tuntuu siltä, että verkosta etenkin, kun vaikka ostaisi fysiikkipelejä, niin ostetaan vaan niin kuin lisenssejä, joihin julkaisijoilla on sit oikeus, tai jonka julkaisijat voi ottaa sulta pois. Että se on vähän. Se on kuitenkin, me eletään kanssa, että se aina just, että tässähän kanssa eletään aikaa, jolloin just niin kuin toi Xbox 360 niin kuin toi marketplace on menossa kiinni, sä voit edelleen toki pelata niitä pelejä muuta, koska Microsoft on firmana toimii edelleen, mutta kasvavissa määrin koko ajan niin kuin elää herää kysymys koko ajan siitä, että nämä niin kuin digitaaliset pelikokoelmat, mitä meillä on, niin mitä niistä on jäljellä X aikamäärän jälkeen ja muuta, kun nimenomaan monille iso osa pelaamista on kans myös sitä, että hei, mulla on toi hyllyssä toi mun NES-kasetti ja mä voin missä tahansa iskeä sen tuohon koneeseen ja ottaa sitä. Kyllä. Itse mehän ei omisteta kohta enää yhtään mitään. Me ei omista omaa persoonamme, emmekä ääntämme, emmekä luukkiamme, niin kuin Scarlett Johansson. Ja hän juuri joutui haastaa oikeuteen nämä OpenAI. Niin, koska ne halusivat, että okei, tehdään ääni, joka kuulostaa Scarlett Johanssonilta Her-elokuvassa. Sanoi, että ei, ja sitten ne teki sen silti. Mut nythän siihen tuli, niin kun on jotain asiakirjoja kaiveltu ja on käynyt ilmi, että se ei ole ScarJo:n ääni, vaan että se on joku toinen ääninäyttelijä. Joo, mutta se kuulostaa tasan siltä, että se on. Se ääni, se on vähän silleen epäilyttävää. Vähän silleen, että ne halusi tehdä sen ja ne kyseli viimeiseen asti, että ihan varma. Ja sitten tekee äänen, josta mun mielestä näissä papereissa sanottiin mielenkiintoisesti, että Scarlett Johansson sanoi, että hänen ystävänsä ja sukulaisetkaan eivät kykene erottamaan, että se ei ole hänen äänensä. Niin. Tämä on kyllä crazy. Tämä on, että siellä on sitä hyvää. Tämä on niistä kyberpunk-dystopia. Se on ihan hauska itse asiassa se ChatGPT, se puheominaisuus. Mä kokeilin sitä, jos se tuli siis siihen appiin. Niin se on kyllä niin kuin Siri tai Google Assistant, mutta huomattavasti hyödyllisempi. Se niin kuin tietää asioita. Niin. Ainut oikeus, mikä meillä tulee tulevaisuudessa olemaan, että meidän kaikki
se on sun ainut kaveri sitten enää se. Se, se sen kanssa me asutaan sellaisissa koloissa ja tiedätkö, sellaisissa betonikuutioissa ja sit ainut ystävämme on ChatGPT. Tää on. Ai ai, ihanaa. Oh. Tuommoinen positiivinen tulevaisuuden kuva. Laajennettu vastaus tähän kysymykseen. Oliko meillä muita kysymyksiä? Joo, Paradox Tinto Studio on julkistanut uuden Project Caesarin, eli siis Euroopan Universalis 5. Peli alkaa 1300-luvun puolivälistä, eli osin Crusader Kingsin tontilta, mutta pelimekanisesti sarja olisi taas siirtymässä kohti Stellariksen ja Victorian tyyliin dynaamista valtionhallintasimulaattoria. Millaisia kokemuksia Castin Paradox voimakaksikolla on EU-sarjasta? Entä herättääkö tuleva peli kiinnostusta? No siis mä oon pelannut lähinnä Euroopan Universalis 4. Mä en ikinä päässyt siihen aikaisempiin. Ja siis kyllä mä pidin aika lailla kyllä 4, mutta mä vähän putosin kärryiltä ja se on evolvoitunut niin paljon, kun siihen on tullut niin paljon DLC, että en mä tiedä osaisinko mä enää edes pelata sitä. Ja tykkäsin tehdä siinä semmoista alternaattihistoria-juttua, mutta se ei ole ihan samalla tavalla iskenyt mulle kuin Stellarissa Crusader Kings ihan sen takia, että Stellariksessa on se tyyli ja se aihepiiri on vaan vähän semmoista seksikkäämpää se avaruusmeininki ja sitten Crusader Kingsissä on se, niin kuin se persona fiilis, niin siihen verrattuna Euroopan Universalis on vähän sellainen persoonattomampi peli, siinä ei tule sellaista samanlaista fiilistä, joo, mun mielestä on, niin siis mä en myöskään ole Victoria-ihminen loppujen lopuksi millään tavalla, sekin on sellaista liian abstraktia. Mä en olekaan myöskään pelannut noita Euroopan Universalis-pelejä, että mä tosiaan Paradox-peleissä on aika pitkälti vaan siellä Crusader Kingsissä kiinni, mutta Euroopan Universaliksella on paljon faneja, joten mun mielestä on ihan kiva, että tätäkin jatketaan. Ja Victoria 3 mulla taitaa olla mun Steam digitaalisessa kirjastossa ainakin toistaiseksi. Eli kyllä varmaan sitäkin pitäisi jossain vaiheessa käydä kokeilemassa. Mut siis joo, Euroopan Universalis on siitä mielenkiintoinen, että se vähän on semmoinen opettavainen peli tietyllä tavalla, jos sitä pelaa, että sä rupeat miettimään paljon semmoisia asioita, niin kuin kauppaa ja kolonialismia ja sen ajan historiaa ja muitakin sellaisia juttuja, koska sun on periaatteessa, jos sä ymmärrät niitä, niin sun on helpompi pelata sitä. Se on mielenkiintoinen. Kyllä mä suosittelen kokeilemaan, jos se kiinnostaa jollain tavalla, mutta pitää vaan tajuta, että siinä on vähän sellainen niin kuin kylmempi. Se on vähän niin kuin tosi sellainen nitty-gritty tiettyyn aikaan erikoistunut Civilization enemmän kuin nämä muut, mistä puhutaan. Alright, sitten. Millaisena näette Marvel Cinematic Universen tulevaisuuden nyt, kun lipputulot ovat tippumussuunnassa ja koko kankuvio meni ruhtanaisesti puihin? Mä voin vastata muiden puolesta, että nämä muut sanoo vaan, että hyvä, hyvä, että se kuolee. Burn it all down. Hyvä. Mut mun mielestä ne on nyt vähän semmoisessa murrosajassa, että nyt tänä vuonna niillä tulee leffapuolella pelkästään se Deadpool ja Wolverine leffa, mutta sitten sieltä tulee sarjapuolella vissiin Agatha. Eli aika semmoinen niin kuin hiljainen vuosi Marvelille, mutta sitten ensi vuonna alkaa taas tykitys, ja mä luulen, että ne tulee nyt aika lailla nojaamaan siihen uuteen Fantastic Four-aspektiin, mikä sieltä on tulossa, ja X-Meniin, että ne vähän nyt sitten unohtaa varmaankin tuon Kang-homman. Se on aika helppo lakasta vielä maton alle mun mielestä tällä hetkellä, että se Kanghan oli vasta yhdessä leffassa ja yhdessä sarjassa, että tavallaan mä luulen, että ne pääsee kyllä tästä niiden juoksuhaudasta vielä nousemaan. Niin, se on vähän semmoinen, tiedätkö, Kang died on the way back to his home planet. Jep. Tämä universaali olento, joka pystyy kopioimaan itseään rajattomasti, on nyt kuollut matkalla tänne. Tai itse asiassa, jos ne haluaisi, niin jos Marvel kuuntelee, että ja haluaa vinkin, niin on vaan somehow Kang vanished. Tässä itse asiassa nihkeen tässä on se, että silloin melkein jopa jonkun näköinen mahdollisuus siihen, että Deadpoolissa tehdään joku tuommoinen vitsi. Niin, se on totta. Siinähän ollaan kanssa tässä niin kuin aikavarianssiviraston tarinakaaressa, mikä on Lokissa ja mikä liittyy Kangiin suoraan, niin en mä välttämättä edes ihmettelisi. Mutta eipä mua ihan reisesti sanottua juuri kiinnosta, koska mä juuri
olen jauhannut viimeiset pari viikkoa, kolme viikkoa jo siitä, että kuinka X-Men 97 on parempaa kuin mikään, mitä Marvel tekee. Ja se on vain joku piirrossarja siellä niiden palvelussa. Ja silti se on paljon jotenkin iskevämpiä, ajankohtaisempia, rohkeampia ja kiinnostavampi kuin mitä ne niissä leffoissa tekee. Ehkä sen takia, kun se on vaan jotain, ne vaan on miettinyt sen, että se on vaan joku tämmöinen piirrossarja, ne voi tehdä siellä ihan mitä huvittaa. Sitten se on niin semmoista bländiä se. Oikeasti kuka haluaa katsoa jotain Agathaa? No sitä mä oon kyllä miettinyt, että kuka sitä haluaa katsoa, mutta sitten kun mä luin, että siinä on Aubrey Plaza, niin sit mä sanoin, että minä niin, haluan. Mutta siis se on jotenkin niin, että varmaan niin katsoa, että okei, tämä sivuhahmo oli suosittu tässä muutamassa jaksossa tässä sarjassa. Mä en koskaan voi tehdä mitä tahansa, niin tehdä siitä spin-offi. Se oli varmaan niin. Siinä huumassa, kun ne oli vielä semmoisen täysin voittamattoman tuntuisia. Ja sitten mä päättiin, että nehän tällaista. Ja nyt sitten varmaan siellä katsellaan silleen peiliin, että aijaa, meillä on tulossa vaan tuo Agatha nyt. Niin, okei, hope for the best. Joo, mutta lähtökohtaisesti niin kuin MCU-tulevaisuuden kannalta, niin mä uskoisin, että sitä tullaan jatkamaan aika pitkään. Mä luulen, että se on Disneylle kuitenkin semmoinen lypsylehmä, että ne tekee kaikkensa pitääkseen sen hengissä, vaikka niin kuin tavallaan isompi yleisö siitä kaikkoaisi, koska se on oikeasti ihan helvetin iso brändi Marvel, ja niin silloin tosi paljon brändiarvoa. No siis sehän ei tule koskaan palaamaan siihen niin kuin Endgame-huuman niin kuin suosioon, tai näin mä veikkaisin, mutta mä luulen, niin, että monet niin kuin tulee tämän jälkeen, niin kuin nyt kun on vähän tämä burnout ja väsymys, niin sieltä tulee, kun ne jatkaa tekemistä, tulee aina yksi tai kaksi leffaa, mitkä saattaa just kiinnostaa aina jotain porukkaa, ja ne käy katsomassa sitten sen, niin mä luulen, että se niin kuin menee niin kuin vähän enemmän sitten siihen. Mä luulen, että semmoinen niin kuin super iso niin kuin ilmiö, että kaikki on katsottavaa, että kun tietää, mitä tässä yhdessä elokuvassa tulee tapahtumaan, niin mä luulen, että semmoinen aika on niin kuin hyvin pitkälti ohi, vaikka ne totta kai yrittää toistaa sitä nyt tietysti. Niin. Mutta just nyt tällä hetkellä, niin ei mua kiinnosta tällä hetkellä mikään muu kuin se Deadpool ja Wolverine. Ja mikään mä sit, yleensä mä oon niin suht ajan tasalla, nyt mä oon varma, mitä kaikkea se on tulossa sen jälkeen. Nyt me sanotaan näin, mutta sitten kun tulee uusi X-Men-leffa, joka on samankaltainen kuin se 97, niin sitten me ollaan kaikki täällä ihan... Siis kuten sanottu, se voi tulla hyvä leffa, niin kuin, että kun sitten sen ne tekee ja ne katsoo, mikä toimii ja mikä ei, ja näin mä vähän veikkailen. Ja, että kyllä se aina välillä joku hyvä tai edes semi-hyvä varmastikin tulee, joka sitten taas sitten kerää sitä huomiota, mutta tällä hetkellä track recordi on aika huono. Vain aika näyttää, voisi jopa sanoa. Tälläkin hetki mun fiilis on lähinnä se, että miksi me puhutaan Marvelista, kun Furiosakin on tulossa nyt tässä. Mä oon muuten nähnyt sen jo, no Furiosan. No. On muuten helvetin hyvä leffa. Se on mukava. Kyllä. Hieno asia juttu on, en ole välttämättä yllättynyt. Mutta itse asiassa mä kuulun siihen kansaan, joka ei oikein lämmennyt Fury Roadille. Mun mielestä ei ole huono, mutta mä en ollut siitä ihan niin liekeissä, mutta tämä Furiosa oli jotenkin semmoinen, että tästä mä diggasin tosi kovaa. Mutta tämä onkin paljon tarinavetoisempi kuin Fury Road, ja mä tykkään enemmän just semmoisesta niin kuin tarinankerronnasta kuin suoraviivaisemmasta toiminnasta. Niin, se oli tosi minimalistinen se Fury Road. Joo, oli kyllä. Just enemmän semmoinen action-pläjäys, missä kaikki tehtiin oikeasti. Mm-hmm. Mutta tänä vuonna on siis opetus, että jos teet elokuva, niin se pitää olla autiomaassa. Muuten saa paska. Tyyni. Rivien välistä. Tämä on ihan selkeää. Mutta siis joo, hyvä. Kyllä mäkin ehkä halusin jossain vaiheessa. Tässä on, Janne, hyvä tämä seuraava kysymys liittyen just tuohon Dyniin. Millaisia olisivat kuvitelmissanne God Emperor of Dunein elokuva- ja peliversiot? Kysymyksen saa ottaa omavalintaisella vakavuudella. Tämä on just se, että kun ne on niitä sellaista oudompaa Dyniä, niin mä uskon, että peleisin saisi sitä hirveän hyvin sovitettua, että kuka tahansa sen tekisi, ja se tekisi se isolla rahalla, ja sitten siitä tulisi vähän sellaista bländimpää, ja ne jotenkin saisi tehtyä, koska se pitäisi olla enemmän semmoinen tunnelmahaahuilu, se on enemmän kuin jotain ihme skornia, outoja visuaaleja ja semmoista fiilistelykävelysimulaattoria, dialogia, semmoinen menisi ehkä ihan hyvin. En mä tiedä, mut siis mä haluaisin nähdä Villeneuven version
tästä kyllä. Mutta siis nythän siis punnitaan se, että kun ne tekee sen Dune Messiahin, että pystyykö ne oikeasti onnistuneesti sovittaa sen, koska se on paljon vaikeampi sovittaa kuin toi eikäkirja. Koska siinä ei, se ei tapahdu oikeastaan yhtään mitään silleen, niin kuin sanotaan action niin kuin elokuvan ihmisen kannalta. Niin pystyykö se tekemään, en tiedä. Ehkä mä oon miettinyt itse sitä, että miten mä avaisin esimerkiksi itse sen elokuvan niin, että se saisi tämän saman Dune 2 -yleisön siihen mukaan, niin sinne pitäisi tehdä muutoksia. Okei, mä näen, että tässä on mahdollisuus siihen, että tämä adaptoitaisiin jossain vaiheessa, koska tämä Dune, Warnerin Dune Media-brändihän nyt kasvaa tänä vuonna muun muassa näytelyn sarjan voimin, kun Maxille tulee loppuvuodesta Dune Prophecy-sarja, joka kertoo noista Bene Gesseriteistä tai siitä, miten Bene Gesserit tavallaan syntyi. En tiedä, ei ole Warnerin sille hirveästi luottoa tällä hetkellä johtuen näistä kaikista Zaslav-moveista, mitä siellä on tehty. Niin mä olen melko varma, että ne tulee jotenkin tekemään kaikki mahdolliset väärät valinnat tässä tämän brändin niin kuin kasvattamisessa. Se voi olla, mutta toki tähän mennessä niillä on mennyt Dynen kanssa ihan hyvin. Niin, mutta niillä on se visionaari siellä, mutta missä vaiheessa sitten Villeneuve esimerkiksi lähtee pois ja sitten tulee joku Dune Fast and Furious, en tiedä. Mä haluaisin kyllä nähdä tommosen Fast and Furious-henkisen niin kuin hömppädyynin. Siinä niin. Mä saisin jotain sairasta nautintoa siitä. Ne vois sovittaa niitä se pojan tekemiä hirveitä tyynikirjoja, niin sitten ei olisi mitään menetystä myöskään, jos niistä tulisi huonoja. Trues. Alright, tässä on vielä muutama kyssäri, ei enää paljon. Lantulta. Onko Timothy Cainin YouTube-kanava tuttu? Parhaiten hänet tunnetaan Falloutin luojana, mutta yli 40 vuoden uran aikana hänen näppinsä ovat olleet monessa RPG:ssä mukana. YouTubeen hän on tehnyt vuoden ajan päivittäisiä videoita tarinoista ja mietteistä vuosien ajalta. Ehkä vähemmän yllättäen etenkin Falloutin liittyvät videot ovat erittäin mielenkiintoisia, muun muassa erot huumorissa ensimmäisen ja myöhempien osien välillä, josta Pyykkänenkin mainitsi edellisessä kästissä. Videoihin tuo lisämausteensa se, että Cain on ottanut muistiinpanoja jokseenkin kaikesta lähes koko uransa ajan. Joka tapauksessa mitä suurin tsekkaussuositus kaikille, joita Alan Conkarin tarinat kiinnostavat, vaikka roolipelit eivät oma ykkösjuttu olisikaan? No, mä oon ihan varma, että mä sanoin tästä samasta jo jossain näistä. Olisiko se ollut siinä Spescastissa, siinä, missä me puhuttiin Falloutista? Joo, voi olla. Mulla on semmoinen muistikuva kanssa. Joo, niin joo. Sen YouTube-kanava on tosi symppis ja mukava. Ja siis se on sellainen ihminen, että sitä on vaan kiva katsoa, koska se on tosi mukavan oloinen. Ja siis se tietää ja vaikuttaa semmoiselta niinku kivalta tyypiltä, niin sehän on parasta sisältöä, että ihminen haluaa katsoa. Kyllä. Kyllä, semmoinen sympaattinen videosisältö on aina tosi, sympaattista katseltavaa. Ja ylipäätään, niin kuin jos on alasta ja tekemisestä kiinnostunut, niin sillä on aika hyvää. Sillä on todella hyvää insightia asioista. Se on kokenut ja paljon nähnyt ihminen, ja jos tykkää kertoa, niin se on jo kultakaivos. Joo, kyllä. Ihan ehdottomasti kyllä kannattaa tutustua. Hieman edelliseen liittyen, työnne johdosta joudutte kautta päästä tutustumaan peleihin hieman pintaa syvemmältä kuin keskivertotallaaja esim. Haastattelujen kautta. Koetteko koskaan, että se vähentäisi pelien taikaa vai kenties päinvastaisesti lisääkö se sitä arvostelupelien aiheuttamaa stressiä, ei kannatta ne huomioida? Kiinnostaako niin sanottu behind the scenes -tavara muiden viihteen alalajien kanssa vai koetatteko joskus vältellä niitä ja pitää tietämättömyyden taikaa yllä? Mä voin ehkä eka vastaa tuohon ekaan, eli vaikuttaako se, että me ollaan niin syvällä tässä skenessä siihen, että paljonko me nautitaan peleistä, niin mä sanoisin, että mulla yleensä, jos mä lähden tekemään jotain haastattelua, niin mä jopa ehkä innostun siitä kyseisestä jutusta silloin enemmän. Ja siis sehän, niin. mikä siis mulla on, että mikä niin kuin ylipäätänsä luovassa viihteessä kiinnostaa, on se, että ne on ihmisten tekemiä, ne tulee jostain taustasta, niillä on joku idea, niillä on joku visio ja nimenomaan se, että joku ihminen on tehnyt sen, että mistä lähtökohdista lähdetään, niin se nimenomaan auttaa syventämään sitä kiinnostusta, koska se on just sitten se, että koska tarinat on yleensä vähintään joku pintapuolinen kerronta jostain asiasta, mutta sitten jos sä tiedät vielä jotain konkreettista taustaa tekijöistä tai muusta, niin se voi avaa hyvinkin eri tavalla sitä tarinaa ja muuta, ja sen muuta nimenomaan syventää sitä kokemusta sen sijaan, että kun sä vaan meet hyppäät sokeena kaikkialla. Ja toki välillä on etua siinä, että sä et niinku tiedä yhtään mitään esimerkiksi. Voin suositella vaikkapa se, että jos ihmiset innostuu siitä Indikasta, niin älkää kattoko etukäteen mitään, hypätkää vaan sinne ja kattokaa mitä tulee vastaan. Mutta muuten niinku siis
siinäkin suhteessa, niin kuin just niin kuin kun mä olin pelannut Indikan läpi, niin kiinnosti lähteä sitten katsomaan, että millaiset ihmiset oli tehnyt tätä peliä, koska ne kuitenkin lähtökohtaisesti syventää sitä käsitystä siitä tuotteesta. Ja siis on se monesti niin kuin tajua, voit arvostaa paremmin sitä peliä, tai ymmärrät, että miksi asiat on sellaisia, kun ne on. Oli ne hyviä tai huonoja, jos sä tajut, että miksi ne on tehty. Se on vähän silleen, sitä katsoo eri tavalla asioita sitten. Niin, ylipäätään se, että sä ymmärrät, mitä pelien tekeminen vaatii ja mitään, missä vaiheessa esimerkiksi asioita pitää pistää lukkoon kehitysvaiheessa. Ja se on tietynlainen niin kuin, tieto siellä, niin se myös niin kuin, antaa ehkä pistää asioita perspektiiviinkin myös, että mikä on ja ei ole mahdollista, niin kuin, toisin mitä tuntuu unohtuvan nettikirjoittelijoilta aika paljonkin, että, tai ei ole ymmärrystä, niin kyllä se niin kuin tavallaan ruokkii sitä, ja, sitä kiinnostusta ja innostusta ja niin kuin vähän Niklaksen tavoinkin, niin kyllä se niin kuin myös niin kuin tavallaan luo sitten semmoista mielenkiintoista, että no miten ne nyt on toteuttanut tämän, kun on puhunut tästä asiasta ja miten on lähestynyt tätä ongelmaa sitten lopulta tai miten on ratkaissut, niin on se, kyllä se niin kuin enemmän ruokkii kuin vie pois. Totta kai on projekteja, joissa on kiva lähteä täysin niin kuin tietämättä mitään, kuten Panukin sanoi, mutta ehkä enemmän sitten kuitenkin, niin kuin, että kunhan nyt menee liikaa tarinaspoilereihin, niin kyllä minua aina niin kuin kiinnostaa. Se, niin kuin, se ruokkii sitä. Et esimerkiksi nyt mainitsen tässä tälleen ihan ohimennen, että Janne teki erään erittäin hyvän haastattelun, joka tulee tuohon kesäkuun pelaajalehteen, mikä menee ensi viikolla painoon, niin se myös avarsi myös semmoista tietyllä tavalla asiaa, mitä en ole välttämättä itse tullut aiemmin mietittyä pelejä pelatessa erilaisista työrooleista ja tämmöistä näin, niin sitä kannattaa pitää silmällä. Joo, ehkä voi sen verran haipata, eli joskus on mietitty, että tehtiin esimerkiksi Sami Järven iso haastis, ja se oli sellainen, että se oli haastattelu, jossa vähän sitä avartiin myös sitä, että minkälaista on olla kirjoittajana peleissä. Sitten se, että on hyvä muistaa, että peleissä on ihan älyttömästi erikoisaloja nykyään, sellaisia tosi spesialisoituneita aloja, niitä on ihan laitaan. Ja mä sanoin, että mä en niin kuin tiedä tarpeeksi niistä yhdestäkään, tai siitä, mitä ne vaatii, koska ne on kaikki niin spesiaalisia. Kukaan, joka ei tee sitä, niin ei varmasti tiedä siitä, että miten se toimii. Eli siis se on se, mikä niin kuin pelien tuotannossa jopa sellaista niin kuin pelottavaa, että kuinka monimutkaista ja vaativaa se oikeasti on, mitä isompi projekti. Koska sitten se vaatii niin kuin ihan älyttömän määrän sellaisista tosi spesialisoituneet niin kuin erikoisosaajia, ja me ei tajuta mitään siitä, mitä ne tekee, niin kuin I promise you that. Niin nyt sitten oli sellainen tilaisuus, että pystyi puhumaan yhdelle ihmiselle tämmöisestä, ja niin kuin tutustua hänen erikoisaiheeseensa, mikä on hänen erikoisalansa, mikä on suht tuore tällainen pelien spesiaaliala. Ja puhuttiin 1,5 tuntia kirjaimellisesti siitä, että minkälaista sen tekeminen on. Se on tosi kiinnostavaa. Joo. Ja täytyy sanoa, että mä just tuossa oikoluin sitä ja kävin läpi sitä, niin yksi mun lempijuttu jo taas pitkästä aikaa, mitä niin kuin lehdessä tulee ollut pitkään aikaan. Kannattaa sitten odottaa. On kiva puhua ihmisille. Siis mun mielestä se on myös tosi tärkeää, että monesti siis niin kuin on kivoja juttuja. Mä tykkään kysellä myös paljon siitä aina, että miten ihmiset päätyy pelialalle. Ja silleen, mitä ne on pelaillut pienenä ja tällaista, että miten se on niinku tullut, niin jotenkin niinku inhimillistää kanssa niitä ihmisiä, sitten on niinku helpompi, että katsoa, että hei, meillä on tämmöistä yhteistä. Ja muuta. No. Sepä. Ja nimenomaan se nimenomaan se ihmispuoli tulee, koska sitten jos on joku asia, joka vähän niinku saattaa nihkeyttää, on se, että sä meet vaikka jonkin ison pelin johonkin pressitilaisuuteen, ja ainut asiat, mitä sä saat ihmisistä irti, on nämä valmiit markkinointisloganit tästä. Joo. Niin se nimenomaan sit aiheuttaa sen vastakkaisen reaktion siinä, että ette siis voi oikeasti mitään kunnollista sanoa tästä. No joo, se on se kääntöpuoli. Joo. No kauhean. Hyvä. Oliko se kästi? Tässä on vielä yksi juttu. Okei, vielä yksi. One more thing. parhaat talviteemaiset kentät peleissä. Mä joskus puitu tätä. Mä vastaan, että Menace from the North, ei Sly 2:sesta, joka on tää Jean Bizonin toinen mappi, muistaakseni. Ihan loistava. Musta tuntuu, että tästä on tullut jollekin joku running gag, mutta jos jollain on mielessä, niin antaa palaa.
Musta on, että mä oon aina sanonut se joku Mario 64 talvikenttä. Siellä on pingviini ja sä voit heittää sen laidan yli. Niin. Ei nyt oikein tuu, siis tälleen jäkkiseltä joku kysyy, niin ei tuu mieleen kyllä mitään muuta hirveästi. Joku Mario on varmaan lumikenttä. Siis Sonic 3 Ice Capsule on siinä on huikea musiikki. Ja sä voit lumilautailla Sonicilla. Totta. I am sold. Okei. Okay. siis mulla tulee talvesta mieleen, mä tulee ensin mieleen, tää on ihan old school, mutta Midwinter, koska se oli vaan peli, jossa oli talvi. Se oli se juttu, ja mulla tulee automaattisesti sen takia mieleen. Siinä oli jotenkin hyvä vibe. Sitten Frostpunk, se ei ole talvikenttä, mutta se on vaan se koko talvi. Mutta talvikentästä, ehkä mä sanottava, että siis jos pitäisi moderni esimerkki ottaa, niin Horizon Zero Dawnin silloin, kun tuli se talvilaajennus ja tuli se hieno uusi lumi ja pääsi ensi kertaa siellä silleen pyörimään. Ja siinä oli mun mielestä jotenkin tosi miellyttävä oloinen talvi. Sellainen, että se näyttää oikeasti kylmältä ja miellyttävältä. On Last of Us-peleissäkin hyvä talvi. On. Kun yrittää miettiä niin kuin sillä, että mitkä, niin kuin, missä se talvi on muutakin kuin vain visuaalinen elementti, että se on selkeästi pelillinen elementti, että se lumi olisi jotenkin, niin ei mulla itse asiassa tule hirveän mitään niin kuin tällä jäkkiseltä edes mieleen. Että se on semmoinen varmaan, mitä voisi lähteä joku ehkä kehittämäänkin ajatuksena pidemmällä. Eikö Assassin's Creed Rogue ole kokonaan lumi kartassa? On muistaakseni. Sitten on, jos miettii tämmöisiä pelejä, niin Long Dark on aika näistä uusista. Siinä on se juttu, että talvi on siinä se niinku tappava juttu. Se yrittää tappaa sua kaikella tavalla. Subnautica Below Zero, joka oli se laajennus, semmoinen tarina, missä mentiin sinne navalle. Siinä oli semmoinen kiva napatunnelma. On vaikeita. Vaikeita kysymyksiä. Wasteland 3 on tosi hyvä talvitunnelma itse myös monessa kohtaa. Oikein synkkeä, koska se ei, siinä ei ole totuttu siitä. Sä et ole tottunut tämmöisessä post-apokalyptisessa meiningissä, että siellä olisi talvi, kun siellä on aina se autio vaan meininki. Nuclear winter. Niin. Mielestäni on tosi kiva ajatella nyt, kun tuossa ulkona on reilu 20 astetta. niin voi palata taas talveen. Ai että, viileä. Mietin, että se on 20 astetta lunta. Joo, ja siis moderneissa Hitman-peleissä, oliko se ne ihan ensimmäisessä, missä ihan viimeinen kenttä, missä sä oot siellä japanilaisessa hotellissa, mikä on sellainen huippu AI-varustettu japanilainen lääkäri, sairaala, hotelli, kylpylä siellä jossain korkealla vuoristossa, ja siinä on se fiilis, että jos mä nyt ihan sekaisin, niin siellä ulkona oli kylmän näköistä, ja sitten se juttu on se, että se näyttää silleen tosi kylmältä siellä, mutta sä oot koko ajan siellä lämpimässä, niin se tulee kontrasti. Mutta ehkä mä oon ihan sekaisin ja mä oon kuvitellut tämän. Sekin on tietysti ihan mahdollista. Onkohan missään, niin mä en ole pelannut itse, mutta Janne ehkä tietää, tai Panu, onko siis Mudrunner-peleissä joku lumimeininki? No siis sehän on se SnowRunner, minkä ne teki koko ajan. Niin SnowRunnerkin on olemassa. Niin voi olla potentiaalisesti. Joo, siinä voi olla, joo. Okei, okay. Eikö mä en muistanut, että oli SnowRunner erikseen, joo. Joo, mä en ole itse pelannut SnowRunneria koskaan. Okei, se on totta, eli se kenttä on Hokkaido. Noniin. Siinä oli mun mielestä hyvin saatu sellainen kontrasti siinä, että kuinka lämpimältä tuntuu olla sisällä ja kuinka kivan nätin talviselta näyttää ulkona. Noniin, siinä oli pelaajakästä. All right. Kiitoksia taas kaikille äänessä olleille. Kiitos kaikille kuuntelijoille. Me palaamme ensi viikolla ilmeisesti vähän ehkä epäsäännölliseen aikatauluun bonusjakson osalta. Meillä on vähän kiireitä. Katsotaan, missä välissä me saadaan se äänitettyä, mutta tullaan kuitenkin se tekemään. Ilmoitetaan siitäkin varmasti vähän tarkemmin. Mutta normaalisti kästi taas sitten 2 viikon päästä ja kesäkuun pelaajalehti menee painoon tuossa ensi viikon puolella, joten kannattaa laittaa pelaajalehti tilauksia osoitteesta pelaaja.fi/tilaa, koska se on se paras tapa tukea pelaajan toimintaa. Ei muuta kuin sitten tuleviin haasteisiin. Moikka kaikille! Moi hoi!